Aristoteleshan se sanoi hienosti, että se on hienon ja älykkään mielen merkki, että sä pystyt viehättämään ja niin viihdyttämään itseäsi teorioilla, joihin et välttämättä itse usko. Tervetuloa Kempen podcastiin. Tämän podcastin koko idea on päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin, joten ei muuta kuin aloitetaan. Oikein paljon tervetuloa. Okei, Kempen podcastissa jälleen kerran osa kakkonen. Tuomas Kytömäki, tervetuloa. Kiitoksia. Me aloitettiin. joo, eikö me aloitettu? Äijää niin nopea. Hei, kippistä. Kippistä ja on taas, kerros vähän, nyt on nimittäin taas todella vahvat pluspessut kaakaot. Niin joo. Mä käytiin tosi ihailemaan sun tiktuurakokoelmaa ja sieltä löytyi superi joka lähtöön. Niin mitäs kaikkea sä tähän leikui? No tähän oli loppunut tää flow-kaakao, mitä mä usein käytän niin kuin, vähän niin kuin pohjana tämän Foodinin flow-kaakao, mutta Foodinin raakakaakaota löytyi. Sitten laitoin vähän kaakaan voita, että tämä on aika silleen kermanen. Oh, on todella. Sitten laitoin vähän niin kuin MCT-öljyä, sitten Lion's Mane, jotain eri sieniuutteita, lääkinnällisiä sieniuutteita. Sitten laitoin pari tämmöistä spesiaali omaa tehtyä tinktuuraa mukaan. Mietin, jos tässä kohta rupeaa vähän päätellä. niin tietää, mistä tulee. Itse asiassa joku mun Telegram-ryhmässä sanoinkin, että mitä noihin kaakaohon laitetaan, kun vaikuttaa no, siltä, että kyllä. Joo, mä katsin Mikon kaakaat kyllä brändätään. Niin, no melkein pitäisi kyllä, että siis kyllähän niin, hieman parempia keskustelua. niin, ei huono idea, pitäisi tehdä joku Kempen kaakao, rimmaisi hyvin. Joo. No, mitä, ministeri? Ei, mutta siis, joo, paljon ehtinyt tapahtua viime kerrasta, kun nähtiin täällä ja sitten ajattelin kysyä siis niille, jotka Tuomasta ei välttämättä tunne, jos uutena katsotte tätä, niin käykää ihmeessä tsekkaa se edellinen jakso ja oot siis perustanut Valomedian, niin ajattelin, että yksi tämmöinen hyvä kysymys voisi olla lähteä vähän katsoa, että hetkinen, mitä uusia uutisia Valomedia on päivittänyt ja minkälaisia valouutisia tällä hetkellä on menossa. No, uutisia on kyllä väkevästi tosiaan joo. Valomedia on pari vuotta tuossa ollut niin sanotusti onlineissa ja sitä koko ajan kehitetään lisää ja myös Telegram-ryhmä Valomedia niin kannattaa. Teikö sä sen ihan vasta vai milloin se on? Onko se ollut kauan? Se on ollut tammikuusta asti. Joo, se on aika tuore. Siellä rupeaa jo aika paljon hyvin 700 jäsentä olemaan ja koko ajan vahvassa kasvussa. Kyllä. Siihen laitan päivittäin kyllä muutamankin tunnin aikaa. Sinne just vähän uutisia ja huhuja maailmalta ja sitten paljon tämmöisiä, mä oon ihan meemifriikki, mä oon keräillyt meemejä tuossa, siis niitä on valtavat sweet caseit niin ympäri kämppää. Okei. Meemit on tämä on jännittävä asia, että en olisi uskonut kyllä vielä, jos pari vuotta sitten olisi joku sanonut, että kunnostautuu johonkin meemien kanssa, niin olisi silleen, että mikä on meemiä, en todellakaan, mutta se on kyllä jollain tavalla resonoi, että siinä on, niin kuin yhdistyy tämmöinen edutainment-kärki loistavasti, että niinku usein äärimmäisen humoristisia ja sitten myös tämmöisiä vähän niin kuin opettavaisia ja sitten kovia päivän tai viikon uutisia sitten yhdisteltynä siihen. Et se on kyllä jotenkin tämmöinen niin kuin huikea informaatiokanava. Joo, tästä tulee ihan niin kuin tämmöisen mielenjohtajana mieleen, että mä en ole ihan varma, että mistä kaikki noi meemit lähti, mutta yksi varmaan kova popularisoija on ollut tämä David Wolfe. Siis mä muistan hänen tarinan. Olin kerran, tapasin hänet Islannissa ja kertoi sitä tarinaa. Olisikohan ollut siinä viikon reissulla. Niin, me tavattiin David Wolfe, siellä oli Tomi Kokko ja Halmetta ja Jaakko ja Christopher. Se oli erikoisreissu. Erikoisreissu oli. Erikoismiehet. Oli kyllä joo, ja tuli vain mieleen, että kun mä muistan sen tarinan, että en mä tiedä, tämä ehkä Christopherin versio siitä, että se oli sanonut, että hetkinen, että sun David kannattaisi mennä tuohon Facebookiin ja mainostaa vähän kaikkea mitä teet. Ja mun mielestä David oli sille, että no eikö toi Facebook on vähän jo kuollut juttu, että kannattaako sinne nyt laittaa panostusta tai tehdä mitään. Mutta sit mä muistelin, että tarina menee, että se olisi sitten niinku tehnyt 30 päivää putkeen, vaan laittanut jotain meemejä ja silleen niinku tehnyt ne vaan valmiiksi, ajastanut jo 30 päivää putkeen ja katsonut, että sillä on ollut joskus 10 000 seuraajaa tai jotain Facebookissa, että kuitenkin silleen aika suosittu superfood-piireissä ja muuten maailmalla. Niin se oli tehnyt tämmöisen 30 päivän kokeilun, laittanut ja katsonut seuraavan 30, katsonut, että
täällä on niin kuin 150 000, mikä juttu tää on? Ja sit laittanut niin kuin taas laittanut seuraavan kuukauden joku 30 eri meemiä. Sitten oli noussut johonkin 500 000 niin kuin seuraava. Sitten oli seuraava 1 000 000. Ja sitten oli niin kuin ihan parissa kuukaudessa 1 000 000:sta johonkin 2 000 000. Ja sillähän on, taitaa olla vieläkin joku 12 000 000 niin kuin seuraajaa Facebookissa, jos käy kattoon. Joo. Ja se meemigeimi oli siis siinä mielessä aika kova, että jos miettii tätä, että kuinka paljon niin kuin jengi resonoi. Kyllä. Ja kuinka paljon niitä katsottiin. Ja sitten ne statistiikat siitä, että kuinka paljon se tavoitti. Kyllä. Ihan niin kuin orgaanisesti. Joo, niin ne luvut alkoi olla jotain ihan päätä huimaavia, että niin kuin kuukaudessa tavoitti enemmän kuin joku CNN-uutiskanava. Niin siinä vaiheessa, ja sitten kun David Wolfkaan ei ole ehkä ihan niin kuin ihan tuu siitä niin kuin tota normaali kärjellä niitä niissä siinä meemigeimissä, niin sitten tota jossain vaiheessa kuulema huhu kertoo, että tota hän näkee, että laitettiin niin kuin bännit, että Facebook oli, että hetkinen, nyt kaveri on liian suosittu. Niin, liian suosittu, että sit niitä ei enää niin kuin pystynyt kohti jakaa ja näyttää, niin. Mutta tämmöisen huhun on kuullut. Joo, varmasti pitää paikkansa, ja tuolla Wolfe Telegram-ryhmä, se on kanssa. Niin. Vahvassa seurannassa, niin siellä on vissiin joku reilu 50 000. Niin, about, joo, täällä, joo. Sekin on kyllä koko ajan kasvussa, mutta se on kyllä suurimmaksi osaksi aika huikea ote. Mäkin olen tota 3 hänen kurssilla, tai kun hän on täällä ollut, niin on käsittää jokaisessa paikallaan. No itse asiassa Kaakaosta puheenjohtaja, siis meillä oli täällä Kaakaosalsa. Salsat kerran Christopher järjestin ja oli kertomassa Kaakaon historiasta ja oli aika tosi mielenkiintoinen. Ja sitten sen jälkeen vähän tarjoltiin Kaakaota ja tanssittiin vähän salsaa. Jumalten herkkua, eikö toi ole nimenomaan? Niin, kyllä, joo, näin. Tarina kertoo, niin, kyllä. Tuotu tuolta muualta. Näin voi ymmärtää. Niin, ja siis Kaakao on yksi niistä mun mielestä harvoista niin kuin tuommoisista aineista, mitä ei pysty sillä lailla tehotuottaa tai mitenkään. Ja sitten se, että ei ole vieläkään jotenkin pystytty eristää, että mistä se niinku uniikki maku tulee. Mm. Et siinä on jotain niin uniikkia esimerkiksi, että kun synteettisesti ja kemikaalisesti pystyy niinku melkein niinku, paljon, niin valmistaa samanlaisia, vaikka tai vaniljaa tai jotain muuta, mutta kaakao on silleen, että vanilja on vielä, niin kuin sehän nimenomaan match made in heaven, että kaakaon kanssa ja suklaan kanssa äärimmäisen hyvin toimii, niin se usein kasvaa vielä siis vanilja sen pavun pinnalla. Niin, kyllä. Rakkaussuhde syntyy jo ajoissa. Joo, mä oon nähnyt kans. Joo. Ja Meksikossahan siis kaakaopapu siis on toiminut valuuttana vielä. Niin taitaa olla jossain muissakin niissä. Joo, niin mä muistan. Se on vielä löytyy jostain dollarikuvasta tänä päivänäkin, että se on kultaakin kalliimpaa. Niin, siis mulla on toi sama käsitys, että sitä on käytetty niinku valuuttana. Niin. Käsittääkseni. Niin, sitten tietenkin, tässä ei ollut, mutta hetkinen, pitää seuraan kerran tehdä, onko se nyt Guatemalasta, Leponiemi Antin jakso kannattaa käydä katsoa kanssa. Antille kaakaa, niin Antti on tuonut hän silloin tällöin jotain tämmöistä seremoniallista kaakaa, missä se huhu menee niin, että jotkut shamanit on siellä niin kuin keskellä viidakkoa valinneet ne niin kuin uniikki, ja sitten rukoillut vielä niille erikseen, että ne on tehty vaan se kaakao siitä pensasta tai puusta niin on seremoniallisia tarkoituksia varten, mutta tässä on kuitenkin ihan normaali raaka kaakaota foodilta. Kyllä siis mä oon kuullut kans, että nämä kaakaoseremoniat niitä Suomessakin järjestetään, että jos ei tuollaiset suoranaiset psykoaktiiviset ainesosat resonoi, niin sit voi testailla vähän tuota seremoniameininkiä justiin kaakaa avulla, ja on kuulemma ollut vahvoja kokemuksia sielläkin. Niin. Että. Mä oon itsekin ollut yhdessä, ja oli kyllä huikea siis silleen, että siis kaikki tämmöinen niin kuin tietynlainen psykologinen traumatyö ja kaikki on totta kai mielenkiintoista, mutta siis se, että pystyisikö itse niin kuin sanomaan, että toiko se kaakaa jotain, niin en mä tiedä, kyllä siinä niin kuin joku hyvä fiilis tästä tulee. Niin. Joku hyvä fiilis tästä tulee kyllä, että itse tykännyt kans kyllä juoda kaakaat. Kiva nakutella. Niin. Hyvin kermainen. On. Ei, kyllä tästä tuli ihan hyvä. Joo, mä vähän viimeisenä me juteltiin muistini mukaan, niin just aika paljon tuosta trauma- ja varjotyöstä. Niin. Onko siitä asia, miten sä oot Mikko voinut tässä? Nurinkuriset ajat liikkeellä, niin miten sä oot tässä pystynyt surffailemaan? No itse asiassa
just tehtiin podcasti, hetkinen, Syrjälän Teemu. Syrjällä oli toi sama kysymys, ja nyt tämähän on hauska, että jätkä on niin, niin tottunut näissä mediajutuissa ja podcasteissa, että tää saa taas käännettä väärin toisinpäin. Se on ovella kaveri siis. Niin, ihan hyvin, että koko ajan tullut niin kuin, ei mitään, parempi fiilis, ja aina niin kuin, totta kai välillä itsekin niin kuin havaittuu, että hetkinen, että mihin tässä nyt kannattaa laittaa fokus ja energia, ja sitten sitä kautta niin kuin, aina tietenkin mulla on ollut semmoisia ajanjaksoja, että ihan niin kuin tietoisestikin vähän mennyt enemmän semmoiseen oravan pyörään mukaan, ja silloin kun vaikka tanssia oli vientä burnoutia ja yritystoimintaa ja kaikkea, mutta kyllä totta kai tämä aika on laittanut vähän pysähtää, että ollut tietenkin ja tarkkaillut tilannetta, että mitä tässä tapahtuu, mutta sitten sen lisäksi koko ajan tullut päällimmäiseksi se, että kyllä tässä on niin kuin hyvä pitää itsestä huolta ja meditoida ja tanssia ja liikkua ja juoda hyvää kaakaota. Ja, mikä sun lempistrategia on, jos tulee tämmöistä pelkoenergiaa tai jakautumista, mitä ehkä nyt tänä päivänä niin vahvasti tuolla on, niin jos meinaa päästä ihoalle tämä maailmantilanne ja, tai läheisten reaktiot tai mitä ikinä, niin mikä on mikä sulla, onko se vai tanssi vai mitä? No joo, itse asiassa niin kuin, mulla ei ehkä se, jos mennään, no joo, siis se, että mikä on, niin ehkä semmoinen, jos pitäisi yksi vaan valita, niin ehkä semmoinen tietoisuus ja ajatus vaan siitä, että pyrkii niin kuin katsomaan sitä ulkoista maailmantilaa tietynlaisena jonkunlaisena peilinä, mitä säkin tässä tuot, niin kuin tämä varjovalotyö, niin tavallaan, että on tietoinen omista reaktioistaan, niin sitten kun niitä tulee, niin sitten pyrkii tarkastelemaan niitä, että hetkinen, minkä takia mulla on tämä reaktio, mistä tämä tulee. Ja jos sä haluat adoptoida semmoisen ajatusmaailman, että sä haluat niinku katsoa lähtökohtaisesti kaikkea, mitä ulkoa päin tulee, niin jonkunlaisena opetuksena tai miettiä ainakin sitä siitä perspektiivistä, että mitä sä voisit tässä tilanteessa oppia, niin mä näkisin, että se on niinku parempi ajatusmalli kuin joku, että reagoi siihen vaan ja on turhautunut ja niin kuin, et jatkaa olemassa jossain vitutuksen olossa. Niin se ajatus siitä, että niin tuommoisen ajatusmallin kun adoptoi, niin sitä voi käyttää sitten niin kuin tämmöisessä tilanteessa. Ja tietenkin sitten ihan konkreettisia juttuja, kaikki kylmä, kuuma ja liikunta ja hyvä ruoka ja läsnäolo ja meditaatio ja tanssi ja jne. Mutta sitten tämmöisenä mielenjohtajana tästä vaan se, että kuitenkin mulle isoin ollut tämä niin kuin oma parisuhde, että siinä on ollut niin kuin, se on toiminut, niin kuin se on toiminut vielä, siis jos miettii niitä, että siihen verrattuna ei tämä, niin kuin, tämä maailmantilanne ole silleen hirveästi hetkäyttänyt, että sitten kun oma kihlattu on vähän silleen niin kuin ikävällä tai tulee joku väärin ymmärrys tai mun kihlattu ja itsekin koen, että on tietyllä lailla herkkä, mutta hän varsinkin niin kuin on todella sydämellinen ja herkkä, ja sitten jos itse totta kai voi silleen niin kuin ajatella, että joo, tälleen puhaltaa vaan eteenpäin ja ei tule ajatelleksi jotain asioita, mitä hän saattaa niin kuin väärin ymmärtää vaikka, niin sitten ne reaktiot siitä, niin sitten joutuu niin kuin käymään itse, että okei, vitsi, nyt teki jotenkin mokaa. Ja käytte sitten yhdessä niitä ikinä jälkeen niin kuin tavallaan? Joo, siis kyllä me aina siis totta kai niin kuin käydään yhdessä ja eka niin kuin usein, jos tulee joku semmoinen haasteellinen tilanne, niin ottaa vähän aika lisää ja katsoo itse, että okei, hetkinen, minkä takia mä nyt reagoin tässä tällä tavalla, että mistä tämä johtuu ja tarkastelee sitä ja käy läpi ja päästään irti tai sitten jos on jotain, joskus se voi olla vain, että okei, hei, mä olin vaan stressaantunut. Mitä hyväksyminen merkitsee sulle, että tavallaan jos on hyväksyminen ja irti päästäminen, tavallaan, niin löydätkö sä tosta jotain? Mä oon nyt tää ite maistellut. Niin, sulla on niin, niin päin vielä, että sulla on sun kumppani, joka tekee, eikö sä tee tämmöisiä jotain coachausta, valmennusta, kurssia. Niin, sä oot sen kautta. Communication, niin. Eli rakentava vuorovaikutus. Mutta millä tavalla sä ehkä niin kuin, noikin on semmoisia sanoja, mitkä voi ehkä käsittää monella eri tavalla. Juuri näin, ja sitten ne voi merkitsee niin kuin hyvinkin monenlaisia asioita niin eri ihmisille, mutta että mä oon ite maistellut tätä viime aikoina just sitä, että kun on ollut ehkä niin kuin jollain tavalla vastustusta johonkin, tiedätkö, epämukaviin tunteisiin tai näin. Ja sitten on nimenomaan jotenkin pyrkinyt, että no hei, että et jotenkin alitajuisesti, että mä en halua tai mä en niin kuin ansaitse kokea tämmöistä, että mä päästän siitä irti. Mutta sitten mä nykyisin jotenkin ajattelen, että ethän sä vois siitä päästä irti, jos et sä ois sitä käsitellyt. Ja sitten taas, miten, niin kuin mikä auttaa siihen käsittelyyn
parhaiten on, että se niin kuin totaalisesti aina hyväksyisi. Koska se taas sitten niin kuin kääntää, me tiedetään, että kun me vastustetaan jotain, niin sehän vahvistuu. Niin, ja sitten mitä pitempään sä sitä vastustat ja vahvistat, niin, niin sitten se on jo tuo kaikki solu niin kuin muistissa joka paikassa. Ja sitten rupeaa olemaan jo silleen aika raskasta. Mutta tota, et kuinka se niin kuin oppisi tavallaan niin kuin hyväksyä täysin, että et ne niin kuin kaikki... mitkä tahansa raskaat tunteet onkin, niin ne on niin kuin sillä hetkellä sinussa. Ja sitten kun sä hyväksyt sen ja tavallaan vapautat sen, niin silloin se vasta niin kuin puhdistuu ja pääsee valoon niin sanotusti. Että sitten niin kuin, ehkä toi on jotenkin ollut semmoinen kiehtova viime aikoina, mitä on maistellut. Joo, ei siis mun mielestä erinomaisesti sanottu, ja mä oon siis ihan täysin ton linjalla, ja siis just sitä halusin vaan jotenkin tarkentaa vielä, että mitä sä tarkalleen sillä tarkoitit, mutta joo. Siis nyt mä sain kyllä kiinni ja mä oon ihan täysin 100% tuolla linjalla, että et jotenkin... Feel it to heal it. Niin, niin kyllä, kyllä. Siis toi oli mun mentorin ensimmäinen kirja. What you can feel, you can heal. Joo, se oli se semmoinen, sen, ja se ajatus tosta, että et niin kun jos me mennään vaikka johonkin meidän lapsuuteen, niin, niin se ajatus siitä, että useinhan toki niin kun lapsi, ja Elina Jaatisenkin kanssa käytiin tätä tunnetyöskentelyä tuossa jaksossa, käykää katsoa Elina, olisiko se ollut numero 19, niin tämä ajatus siitä, että jos lapsella on joku voimakas tunne, niin lapsellahan niitä tunteita tulee tietyllä lailla aika luonnostaan, että jotain tapahtuu, ja sitten jos me ei vaikka vanhempina osata käsitellä omia tunteita, niin mitä me tehdään? Me yritetään turruttaa ne lapsen tunteet, koska sen lapsen tunteet nostaa pintaan meissä jotain omia tunteita, mitä me ei haluta, niin sitten eka me pusketaan omat tunteet, ei hyväksytä niitä, kyllä. Niin sitten lapselle, että no niin, nyt mene huoneeseen, älä tunne tätä, tai oo hiljaa, tai älä riehu, tai niin, älä tule, niin, just näin, niin tätä just samaa ajatusta mä tarkoitin, että tällä hetkellä ei silleen niin kuin siitä perspektiivistä niin kuin nämä maailmantilanteet on mulle niin isoja, että ne mitkä niin kuin saa mun tunteet triggeröityä on vaikka munkin. Varmaan aika monelle on kuitenkin. On, ja kyllä, ja toki itsellekin, en mä sano, että mä oon jotenkin immuuni, mutta tavallaan siinä, jos miettii, että missä tota suhteessa, ja totta kai ja on tämä. Itse on niin kuin onnekkaampi, ja samoin toki mäkin, että kun tuolla keskellä Porvoon mettää asuu, niin se ei niin kuin kauheasti niin. Tavallaan arkeen vaikuta. Toki erilaisia niin kuin, mahdollisia niin kuin työjuttuja ihan tommosiin saattaa, ja sitten tietysti kun käyt isolla kirkolla ja muuta, niin kyllä se on, saa varata aina vähän isomman popcornikulhon henkilön matkaa, kun katsoo sitä meininkiä. Niin, ja siis kyllä tähän täytyy tietenkin sanoa se, että onhan se kuitenkin, niin kuin, kyllähän nämä niin kuin, jotenkin mitä enemmän ikä tulee, niin kyllähän sitä alkaa miettiä niin kuin, siitä niin kuin laajemmasta perspektiivistä yhä enemmän, ja siitä perspektiivistä totta kai niin kuin, niin kuin, vähän niin kuin mielenkiinnolla katsoa, että mitä tässä tapahtuu ja mihin suuntaan maailman menossa. Ja siinä mielessä totta kai on tiettyjä semmoisia huolia tai jotain niin kuin ajatuksia, että hetkinen, että tehdäänkö me tässä nyt niin kuin vaikka mahdollisille lapsenlapsille kaikkein parasta, luodaanko me kaikkein parasta niin, mahdollista tulevaisuutta. Lapsille, kun niin. Näyttää. Että niin ei mullakaan ole lapsi. Niin, mutta. Niin, mutta sanotaan nyt niin kuin yhteiskunnan lapsille ja tälle hetkelle, että vaikka ei omia lapsia olisikaan, niin kyllähän sitä niin kuin aika inhimillistä on tuntea myös sitten tavallaan vastuuta ja näin niin. Sitten niin kuin kaikista lapsista ja ihmisistä ylipäänsäkin, että niin. Se on kyllä jännää, että mihin tämä on menossa. Me voidaan tuohon vaikka siirtyä kohta. Tuosta NVC:stä tuli vielä mieleen. Niin eli non-violent communication. Niin, non-violent communication. Se on tosiaan, varmaan viimeksi siitä puhuttiinkin, mutta itselle on ollut kyllä semmoinen. Ei me hirveästi puhuttu muista. Joo, se on ollut kyllä siis semmoinen niin kuin todella käänteen tekevä itselle juuri. Niin kuin tunnistaa justiin, että mistä ne tunteet tulee ja niin kuin näin poispäin. Et nyt esimerkiksi voisin pienen mainoksen tähän heittää, että on ensimmäinen kurssi, minkä tuossa järjestän, niin tuli jo saman tien täyteen, on siitä tosi kiitollinen. Okay, nice. Tuossa 30. päivä on vielä tilaa, että mikäli kokee tai vaikka koet siellä, että on ollut tämmöisiä haastavia tilanteita läheisten tai ihmisten kanssa jotenkin vaikea tulla, että se ymmärretyksi ja näin. Mä uskon, että sitä tänä nurinkurisuuden aikana, että on niin kuin, varsinkin se pelko saattaa olla niin intensiivinen, että sit niin kuin on tosi haastava tulla, että sä tulet kuulluksi ylipäänsä, jos sä haluaisit vaikka koittaa auttaa, kun saattaa olla niin kuin toinen siellä, tiedätkö, jotenkin niin liskoaivoissa tai pelkotiloissa, että tämmöisiä tilanteita, jos on viime aikoina ollut ja sitten ennen kaikkea toivoisi sitä, että miten
tulisi ymmärretyksi, tiedätkö, että miten sä voisit niinku kertoa sillä lailla, että sä voisit olla niinku lähes vakuuttunut siitä, että sä tulet kuulluksi siitä, että miten sä voit, tai että jos sä olet huolissaan toisesta tai näin, että jos niinku tämän tyyppiset asiat resonoi, niin sydämellisesti tervetuloa, että mä lupaan kolme asiaa, että ensinnäkin niinku opitaan ottaa vastuu niistä omista tunteista ja ymmärretään, että mistä ne tunteet niin kuin tulee, varsinkin ne haastavat, koska nehän saattaa olla aika vaikeat kohdata. Mm. Ja toinen on, että me opitaan niin kuin rehellistä itseilmaisua. Että me tosi usein niin kuin keskitytään esimerkiksi just siihen, mitä me ei haluta, tai liioitellaan, tehdä vahvoja tulkintoja. Sä oot Mikko aina kans tollanen. Ja siinähän menee jo luukut kiinni, koska ethän se aina voi olla mitään, koska on tapahtunut paljon muuta. Että kuinka sitä niin kuin rehellistä tavallaan itseilmaisua tehdään, ja sitten vielä, että niin kuin mitä se empatia, joka on se siis, mikä on itselle ollut ihan niin kuin käsittämätön. Että se on niin kuin ihan, tiedätkö, mä välillä pystyn räppäämään mun mindiin sen ympärille, ja samaan aikaan en yhtään ihmettele, että miksi empatiaa ei meille opeteta, koska se on niin väkevä työkalu, että kun se tavallaan se voittaa kaiken niin kuin pelon ja valon, kun sä osaat niin kuin oikealla myötätuntoisella tavalla olla empaattinen, kuunnella empaattisesti, niin kuin auttaa toista empaattisesti, niin tähän kanssa työkaluja, niin toimitus @valomedia.fi, sinne voi laittaa ilmoittautumista, tai jos olet kiinnostanut ja vaan tämmöinen 3-4 tunnin workshoppi, niin 49 euroa, ja on varmasti sen arvosta. Mulla on siis mä kutsun tämmöiseksi VVV-tapahtumaksi. Valomedia liittyy siihen, että mä kerran tästä noin pari vuotta sitten, niin kohtasin siis yksissä kuvauksissa niin tämmöisen aika random jantterin, joka sitten teki jotain niin kuin hyvin mulle käsittämätöntä, joka liittyi sitten hänen perheensä hyvinvointiin. Ja se jätti jotenkin tosi vahvan jäljen, ja sitten se niin kuin jäi vaan luuppaamaan mun päähän, ja sitten tosiaan niin kumppanin kanssa sit mä olin niin kuin, että mun on pakko nyt jakaa, että on ihan niin kuin urpo juttu jotenkin, että kun olisi ollut pitkä aikaa nähty, niin tärkeämpiäkin asioita siinä, ja sitten niinku, että se vaan pyörii, että mun täytyy nyt jakaa tää hänelle. Ja sitten hänkin oli silleen, että no todellakin, että eikö toi ole niinku Keijon juttu, mutta sitten hän muisti tämän Marshall B. Rosenberg, joka on nimenomaan tämän Nonviolent Communicationin luonut, niin hänen tämmöisen lohkaisu, että voit niinku tylsäänkin keskusteluun aina puhaltaa niinku energiaa tai mehua empatia avulla. Ja rupesin niin arpailemaan, että mitkä ne oli ne tunteet tai tarpeet, mitkä mulla oli siellä, että mun täytyy tää jakaa. Ja siitä hypättiinkin sitten semmoiseen 5 tunnin, että se niin todella aika johonkin katos voidiin. Ja mä siis varmaan 10 kertoi itki ihan hysteerisesti. Oli vaan, että tää on ihme. Mä siis semmoisia lapsuuden niin traumoja ja uskomuksia niin vaan pulpahteli siihen pintaan. Mä yhtäkkiä tajusin esimerkiksi, että mulla on tämmöinen hieman raskaampi kivireki uskomus kuin, että mä oon vastuussa kaikkien ihmisten hyvinvoinnista, ketä mä kohtaan tyypillisesti. Ja voit kuvitella, että ei välttämättä kauheasti tuo semmoista inspiraatioa, että aina jos et voi auttaa jotain, niin olisi vaan niin kuin, että syyttää itseänsä ja muuta. Mutta sitten loppujen lopuksi pääsin ihan semmoisen parivuotiaana tapahtuneen niin kuin traumauskomukseen, että mulla on ollutkaan haastava lapsuus, että on ollut vähän tämmöistä ilkeä äitipuoli ja isäpuoli, jotka on molemmat jo vaihtanut hiippakuntaa, mutta jättänyt väkeviä jälkiä sieltä, ja sitten mä tajusin, mä pääsin semmoisen niin kuin pääsin siihen paikkaan, että tavallaan, että he koki uhkana sen niin kuin jotenkin mun energian ja valon ja tiedätkö, ilon ja inspiraation, ja oli vielä sitten jotenkin mustasukkaisia sitten varmaan niin kuin äidille, että mä olin muistutus siitä edellisestä suhteesta tai mitä ikinä. Niin mä olin tehnyt sitten semmoisen niinku, selviytymistrategian, että mä laitan sen oman valon ja energian niinku piiloon, jotta mä sitten, tiedät, se itse joutui kärsiä, että uhka toilla. Se oli niin traumaattinen kokemus, että mä olin piilottanut se viimeisimpään, tiedät, se paikkaa itseltäni, että mä en sitä koskaan löydä. Että kun ne saattaa olla todella noin niinku haastavia, ne syntyy siellä ensimmäisen 7 vuoden aikana, kaikki alitajuiset uskomukset, jotka sitten justiin
useasti niin nimenomaan ilmentyy sillä, että sulla yhtäkkiä saattaa olla ihan niin kuin todellakin ennäs mitätön tilanne ja yhtäkkiä tiedät, että tulee se taistelu. Kyllä. Niin kuin moodi päälle ja sitten jälkikäteen on silleen, että mitä tuossa tapahtuu, että eihän mä normaalisti noin käyttänyt. Ja se on niin kuin aina tosi vahva signaali just siitä just ohjelmoinnin niin. Tai niin kuin trauman laukaseman tuommoiseen selviytymistrategiaan niin kuin päälle tulosta. Mutta joka tapauksessa niin mä pääsin sen niin kuin äärelle ja musta siis semmoista, ihan, se oli suoraan kuin sitä manaa ja leffasta, tiiätsä. Että rupesi tulemaan niin kuin semmoista, tiiätsä, koko elämään padottuu vihaa, tiedätkö, turhautumista, kiukkuu ja semmoisena örinä huutona, että mä suunnilleen näin, kun niitä mörköjä tuli veke ja tiedätkö, hiki roiskui ja mä vaan tärisin ja huusi. Ja niin kuin valtava taakka putos harteilta. Ja ekat sanat, mitä mä kykenin siinä, sit niin kuin, kun tuli jotenkin takasta, niin mitä tapahtui? Tietenkin niin kuin äärimmäisen kiitollisessa mielentilassa ja pöyrimystyneenä ja näin, mutta oli vaan silleen, että kalenterin merkki tähän tälle päivälle. Että tämä on niin kuin vedenjakaja, että on olemassa Tuomas ennen ja sitten Tuomas jälkeen. Että sen vaan niin kuin tiesi, kun tunsit, kun aikajanat paukkuja, tiedätkö, energia-ankkurit irtos, kun sä niin kuin energiat värähtelit ja kaikki nousee ja mitä termejä haluaa käyttääkään. Ja sitten 6 kuukaudessa siitä hetkestä niin 3 tämmöistä haavetta, mitkä mulla oli ollut 10 vuotta jokainen, jota mä olin yrittänyt ja niin kuin koittanut ja pyrkinyt ja tuntui vaan, niin kuin, että aina hakkaa päätä seinään, että miksei nämä onnistu, niin nämä kaikki siis manifestoitu ja muuttui todeksi niin 6 kuukauden sisällä tästä tapahtumasta. Ja se oli vaan niin kuin, että no hei, totta kai, koska sä, niin kuin sä tiesit sen, että miten niin kuin se olo, että miten kun tommonen niin kuin vahva trauma, joka pitää sua alhaalla, kun sit pääsee eroon, niin miten kaikki uskomusjärjestelmät ja kaikki muuttuu. Ja tää oli siis, mä olin kuvitellut tohon vaiheessa, että jotkut niin kuin justiin väkevät psykeleelit tai jotkut muut, tiedät se joku 10 vuoden meditaatio tai joku voi vaan tommoseen, mutta siis empatian avulla ja se on ihan siis käsittämätöntä ja sit silloin mä myös jotenkin tajusin, että ei ihme, ettei tätä meille opetetaan niin. Koulussa, koska niin. Tämä olisi aika erilainen todellisuus, jos me kaikille ne niin kuin universaalit. Niin ajattele, jos käytäisiin. Niin. Niin ei olisi mitään riitoja, niin. Eikä mitään niin kuin sotia, eikä mitään mököjä, mikäli me oltaisiin tietoisia tämmöisistä työkaluista. Niin sitä nyt enemmän meille kaikille. Joo, ei siis kyllä mä samaistun tuohon. Siis mun oma kokemus on myös se, että tämmöiset tietty niin kuin tunnelukkojen purkaminen ja tunteiden hyväksyminen ja se niiden niin kuin prosessointi ja niistä irti päästäminen, mä koin kanssa, että ollut niin kuin voimannuttavin niin kuin tämmöinen työkalu, sanon vaikka biohakkerointityökalu tai itsensä kehittämistyökalu tai mitä tahansa, että nämä työkalut on kyllä joo. Tosi huikeita ja itse samastun tuohon ajatukseen kanssa, että mä muistan eka kerran Jenkeissä olin just ja niin kuin opin kirjojen kautta tämmöisiä työkaluja ja sitten mulla kävi silleen, että meditaation kautta pääsi semmoiseen tilaan, että tapahtui mitä tahansa ulkoisesti, niin jotenkin pystyi aina pääsee sinne jotenkin sisimpään niin kuin turvaan, että löysi semmoisen niin kuin tilan meditaation kautta, missä pystyi rentoutumaan ja laskee stressiä ja sitten sä niin kuin alat oivaltaa, että hetkinen, tietyllä lailla sulla on niin kuin kapasiteetti löytää sisäistä rauhaa ja onnellisuutta. Ja sitten se oli semmoinen ponnahduslauta itselle, koska mä muistan, että itsekin oli silleen niin kuin jännittävää, koska tunteetkin on semmoinen käsite, mikä on niin ristiriidasta. Koska mä koen myös, että on niin kuin tietynlaisia NS-tunteita, jotka on parempi niin kuin jättää tietyllä lailla tuntematta. Siis siinä mielessä, että psykologia on myös antanut tunteille vähän niin kuin huonon tämmöisen niin kuin käsityksen. On jättänyt tunteista leiman, niin. Eli jotkut tunteet vaikka kuin masennus, jos sä meet jollekin vastaanotolle ja kerrot vaan kuinka sä oot masentunut. Onko masennustunne? Niin se ei oo. Mä oon siitä samaa mieltä, mutta ymmärrät, että niin kuin jotkut voi mieltää vaikka, mä kerroin tässä mun masennuksesta, mä kerroin omista tunteista, mutta se on niin kuin pitää just oivaltaa, että masennus ei ole mikään semmoinen tunne, mistä me puhutaan, vaan masennus on semmoinen niin kuin termi jollekin olotilalle, mikä on niin kuin mielessä konstruktoitu semmoinen tietty, että ei se ole semmoinen, masennus on joku tunne, minkä sä tunnet kehossa, vaan nyt puhutaan niin kuin vihasta ja surusta ja niin kuin varmaan just peloista käsittelemättömistä. Niin kuin,
tapahtumista niin, ja mistä ikinä tunteista niin. Ja muista, tai että sä oot niitä vastustanut tai et ole niinku halunnut niitä kohdata, ja sitten kun ne kasaantuu, niin sitten totta kai, että mitä enemmän sitä shidia sä keräät tonne soluihin ja mihin tahansa, niin kyllähän se jossain vaiheessa rupeat joko keho tai mielellä niin reagoimaan. Kyllä, kyllä. Joo, just näin. Ja siis onhan tostakin niinku tutkimuksia koko ajan enemmän ne, jotka kuuntelee silleen, että hetkinen, että mihin tämä nyt pohjautuu. Mutta siis se ajatus siitä, että niin kun on semmoisia ajatuksia ja teorioita, että jollain lailla meidän keho varastoi. Niin kyllä. Ja siis se mun oma subjektiivinen kokemus, kun ensimmäistä kertaa teki jonkun niin kun, vähän niin kun semmoisen syvällisemmän, että uskalsi niin kun hypätä, niin kuin sä tuossa hyvin sanoit, niin kun kohtaamaan ja hyväksymään, että mitä mun sisällä on. Kyllä. Niin sekin, pelkästään toi ajatus, voi, mä veikkaisin, olla monelle siis tosi pelottava. Koska mä muistan itsekin, että eka kertaa olisi niin kuin alkanut pysähtymään, miettimään, että minkälaisia tunteita nousee pintaan, jos ei käytä mitään substansseja, on vaan itsensä kanssa, on vaan hiljaa, meditoi. Sä oot hoksaa, että mähän joudun tarkkailemaan mun omia ajatuksia. Tämä alkaa jännittävää, koska mihin tämä menee, mitä mun niin kuin alitajunnasta se kenties nousee. Ja sitten kun alkaa nousee jotain vähän, että nyt on epämiellyttävä olo, niin siinä kohtaahan yleensä ihmiset sitten ottaa jotain niin kuin, tai tekee jotain, juuri millä näin. Turruttaa, pakoilee sitä omaa niin kuin, kyllä, tunnetta. Kyllä. Ja sitten se, että mä muistan itsekin, että se oli jännittävää, että mulla oli jotain työkaluja, mitä mä olin sille, että uskallanko mä näitä edes käyttää, koska se pelko voi olla jollakin se, että sä alat niin kuin menee vaikka johonkin pelkoon tai suruun, ja sit sä mietit, että jos mä alan näihin negatiivisiin tunteihin vellomaan, niin mitä jos mä jään niihin kiinni, koska kokemus, niin kuin mun käsitys on siis se, että just joku tämmöinen syyllistäminen tai masennus tai jne, niin ne voi olla semmoisia niin kuin mielenlukkoja, ja jos sä niissä vellot, niin sit sä oot yhtäkkiä niin kuin tuolla huutamassa kadulla kaikkea vastaan jotain, tai sit sä oot masentuneena jossain, että se ei auta siinä tilanteessa, niin sitten niistäkin voi jää semmoinen pelko tavallaan, että hetkinen, en mä uskalla kohdata omia tunteita. Mä taas väitän, että nimenomaan se masennus esimerkiksi tulee just siitä, että kun sä et oo kohdannut tunteita, joo, mä oon sama. Ja ne tunteet, kun sä kohtaat, niin vain siten ja hyväksyt, niin ne voi liueta. Ja juuri sen välttelyn takia, just, ne siiliin. Ja toi on justiin siis hyvä esimerkki, tuli jostain syystä mieleen, kun paljon tuolla Lapissa kuvauksia ja muita tehnyt, niin ja reissuvaelluksia ja muuta, niin siellä varsinkin talvella niin paljon aasialaisia pyörii. Katsomassa Revon tuli, niillä on muuten jänniä tämmöisiä justiin syntyvyyteen ja hedelmällisyyteen liittyviä uskomuksia revontuliin. Okei, okay, vaan. Niin monet heistä, että jos näkee revontulia, niin sitten täytyy saman tien painaa. Okei. Okei. Mä annan tähän vielä välikommentin. Mulla on isän velinpoika on siellä Lapissa ja on monesti ollut noissa turistien kanssa viemässä jotain jonnekin, ja sitten sillä on vaan hauska tämmöinen välipieni vitsi, että jotkut kiinalaiset tai aasialaiset tulee silleen, että, niin että hetkeen, mulla on tänne laittaa ne revontulet päälle. Että, niin kuin, että hei, että nyt voisi. Niin, vähän niin kuin mutta vähän liittyen tuohon noin, niin just se, että kun ajattelee, että sä tulet vaikka jostain Hongkongista tai Singaporesta tai näin, niin sähän et ole ehkä ikinä eläissäs kuullut hiljaisuutta. Siis never ever. Niin, kyllä. Elikkä et ole myöskään koskaan ollut ehkä niinku yhteydessä itteesi ja kuunnellut justiin niitä sun alitajuna tai mitä ikinä niin. Ääniä. Niin tuolla sitten kun on hiljasta, niin siellä se on niinku todella yleistä, että heille tulee siis, kun meinaat olla hiljasta, niin koska sieltä rupeaa tulemaan siis koko elämän jutut pintaan, niin se on niin heille pelottavaa, että sitten täytyy äkkiä aina joku musiikki soida täysiä tai niinku kauhea actioni tai kortin pelon tai näin, jotta ei vaan niinku niin pääsisi sinne. Niin, ja juuri tämän takia mä väitän, että ihmiset voi usein niin huonosti, on niin stressaatuneita ja kilipäinä pyörii tuolla. Siis toinen tarina oli Kuusamossa, että tämmöinen singaporelaistyttö niin lähti yksi kattelee rantaa jotain tähtiä tai muuta, ja sitten tulee yhtäkkiä sieltä ihan hysteerisesti itkien takaisin, ja sitten jengi on silleen, että mitä tuli siellä karhu tai jotain muuta. Eli ei, kun hän kuuli oman sydämeensä ääneen ekaa kertaa elämään, se ikähti sitä niin paljon. Mikä se on? Ei, toi on kyllä. Mutta just sen takia se, niin kuin, mä ajattelen, että se hiljentyminen ja pysähtyminen ja se, että se on niin kuin äärimmäisen tärkeää, koska vaan silloin me voidaan niin kuin tarkastella, että mitä sieltä ehkä tulee. Ja sitten myös, mikä on
mun mielestä tosi semmoista myötätuntoa ja empatiaa lisäävää se, että myöskään niinku niihin tunteisiin niin ei tarvi niinku samaistua. Mm-hmm. Että et tavallaan, että jos se saattaa tulla varsinkin, että koska ne tunteet saattaa niinku tarttua. Eihätä. Stiplu, mä luulin, että mä vähän. Tunteet, kato, tulee kato vähän tota. Joo. Siis hämmentävää. Voisin vannoa. Niin mä katsoin. Mä muistan, että sä oli, niin kuin olit laittamana. Mutta se oli joku alitajunnan kato ääni. Oli. Tai sitten joku. Mä ehkä äänestäisi jotain paranormaalia. Niin. Mutta tota. Niin, mentiin niin, vähän liian syvälle. Niin, kyllä. Sieltä tuli eteen. Älä. Niin, niin saattaa myös niin kuin tunteet ja tuntemukset siirtyä myös siis, koska mehän ollaan kaikki yhteydessä niin kuin monella eri tasolla ja kaikki on energiaa ja jne, niin että sitten myös niitä voi, niin kuin, että jos tavallaan ne ei, että sä niin kuin ehkä ajattelet, että ne ei kuulu sulle, niin myös niin kuin, vähän niin kuin pilvinä, että hei, kiitos, että kävit siinä, ja jos tällä ei nyt ollut ehkä tähän hetkeen mitään niin kuin väkevämpää opetettavaa, niin voit jatkaa matkaa ja nimenomaan keskittyä sit siihen. Mutta just siitä, siihenkin just esimerkiksi joku hiljentyminen tai meditaatio niin auttaa tosi paljon. Mä oon nyt itse asiassa vihdoin, että mä oon aina jotenkin ymmärtänyt, että meditaatio on varmasti äärimmäisen toimiva työkalu ja mun mielestä jo niin kuin etymologisesti medi. Eli lääkinnällinen, sehän on jo siinä nimessä. Niin, niin. Että siinä varmasti on ja kaikki gurut ja muut siitä puhuu. Mutta sitten mä oon jotenkin, että näin, mutta ei, mä en tarvii. Kyllä, en mä jaksa näin, mutta nyt ehkä tässä semmoinen 3 kuukautta. Okay. Niin on nyt innostunut ja päivittäin meditoinut ja kyllä se vaan siis tekee niin guttaa. Sitten kun pikkuhiljaa pääsee, että aluksi se saattaa olla haastavaa, kun niitä. Kun sä ekaa kertaa hiljennät sen mieleen ja sit niitä, silloinhan sit tulee sitä kanvakselle niin sanotusti tilaa, niin niitä ajatuksia rupeaa kyllä niinku pulpahtelee sinne niinku kilpaa tyyppisesti, jotka saattaa olla välillä siis äärimmäisen inspiroivia. Niin kyllä, joo, jotain oivalluksia. Niinku huikeaa, että vitsi. Tämähän niinku halusi kirjoittaa ylös. Niin kyllä. Ja kyllä sen sitten muistaakin niinku totta kai jälkikäteen, mutta sitten pikkuhiljaa siinäkin, että vaan niinku ohjaa niitä. Että voitte jatkaa matkaa ja näin, ja sitten kun pikkuhiljaa tulee se, että sitten pääsee siihen tavallaan niin kuin totaaliseen hiljaisuuteen ja rauhaan, niin ei siinä kyllä mitään substanssia ei enää tarvitse. Että se on niin siis niin kuin jotenkin täyteläisen. Ehkä vähän kaakaa. No niin, kaakaa. Ei, toi on erinomaisesti sanotettu. Jätkä on kyllä hyvä sanottaa ton, ja mä samaistun noihin kaikkiin juttuihin kyllä. Ja sitten se munkin pointti oli just vaan se, että miettii sitä, että joskus voi olla tosi vaikeaa niin kuin kuitenkin niin kuin uskaltaa mennä myös niin kuin, ja tunnistaa niitä tunteita, mitä tulee, ja sitten se, että saatika sitten käyttää jotain niin kuin tunnetyökaluja. Mm. Että se voi olla monella semmoinen kynnys, että just niin kuin vähän, että jos se ensin reaktio on tätäkin kuunnellessa, että no en mä tarvi, niin sitten voi miettiä taas hetkinen, tarkastellaan minkälaista uskomuksesta toi kenties, että niin. Voisiko se olla vaan joku defenssireaktio, että ethän sä tarvi, että voisiko se olla joku alitajuntainen defenssi, että joka huutaa, että älä mene tuohon kohtaan, sä joudut kohtaa kipua ja kaikenlaisia ikäviä tunteita, mitä sä oot mallikkaasti suojellut itseltäsi pikkupojasta asti, mitä niin, sä oot koskaan kohdannut. Nimenomaan sitten todella multipalaanisesti luo sitä kipua sitten. Mutta sitten mikä se voi olla myös, voi olla niinku egon, tiedätkö, ja mielen tämmöinen suojamekanismi, niin. Koska sitten tämä ego on siinä sitten uhattuna, että mitä, koska sehän ei tässä hetkessä kykene elämään. Ja sitten kun me ollaan niinku läsnä ja vielä kehollisesti ja hiljaa, niin siis sehän on niin kuin egolle kuolema hetkellinen, niin se on varmasti niin pelottavaa, että sieltä tulee kyllä kaiken maailman tekosyitä. Niin, että ei mä tarvitse ajaa haskausta, ei mulla aikaa tuohon meditaatiojuttu. Mutta ajattele, mikä on siis mun mielestä Mikko ihan niin kuin superhuikeeta, että niin kuin kuvastaa sitä mun mielestä tätä niin kuin suurta havahtumista ja miten niin kuin me ollaan maailmassa menossa niin kuin todella huikeasti eteenpäin, että 2 tänikästi niin, suomalaista äijää juttelee tämmöisistä asioista, että jos mennään, tarvii mennä kuin 10-20 vuotta taaksepäin. Niin missä oli tämmöiset? Niin, eihän siis kukaan, eikä me itsekään todellakaan uskottu, että me tämmöisestä asioista niin kuin täällä ihan fiiliksistä jutellaan. Että tavallaan, että kyllähän tässä niin kuin todella mun mielestä niin kuin niin, totta. Kuvaa. Että plus, että sitten mä kyllä on vahvasti sitä mieltä, että koko ajan niin kuin enemmän ja enemmän ihmiset niin nimenomaan huutaa ja kaipaa tämmöistä sisältöä itsellensä. Mm. Että kun
tämmöistä siis nimenomaan justiin tunnetyökaluja ja muita, niin vois kyllä olla tuolla mainstreamissäkin niin pikkasen enemmän tarjolla, että miten tota, mutta et se ei sitten taas välttämättä palvele tiettyjä. Niin, kyllä, kyllä. Tiettyjä agendoja, mutta tota, mä väitän, että kyllä tiettyjen agendojen aika rupeaa olemaan aika pian ohi, että se on rupeaa olemaan kyllä niin, niin jotenkin päivänselvää ainakin itselleen, että ja toki niin kuin monelle lähipiiristä, että niin kuin, miten paksuksi se on tavallaan mennyt tämä meininki niin kuin jotenkin, niin. Ja juuri tämä kahteen leiriin jakaantuminen, että on tämä tietty great reset, niin kuin joku todella siis ihmisten vähennys, dystopia, tiedätkö, New World Order-tyyppinen vaunu toisaalla ja sitten toisaalla on juuri tämä niin kuin voimaatumisen ja tiedätkö, tasa-arvon ja myötätunnon ja tämmöisen valo tulee Pohjolasta niin kuin leiri. Että, mutta että mä uskon, että koko ajan mitä niin kuin meidän valojoukkojen määrä kasvaa, niin se valomäärä kasvaa niin, että sitten tämä joku fyysisesti tämä pimeys niin vaan joutuu siirtyä koko ajan pienemmälle alueelle ja mitä enemmän he on kauhuissaan, niin sen kovempaa he huutaa ja sitä huutaa kyllä kuuluu nyt tänä päivänä niin joka tuutista. Niin, mutta eikö tämä meidän ex-ministeri, oliko se nyt Kumuli, joka sanoi, että tämä Great Reset, eikö tämä nyt ole vaan ihan tämmöistä salaliittoteoriaa, mistä sä puhut? Se on mun mielestä tosi mielenkiintoista, että esimerkiksi kuitenkin tota Klaus Schwab, eli Anna Schwab, kaveri, jos on tuttu tämä World Economic Forum ja muiden, niin hän on muun muassa siis kirjoittanut siitä ihan kirjan COVID-19, The Great Reset, niin, joka niin. On siis fyysinen kirja, jonka niin kuin kaveri, keneltä hänkin todennäköisesti ottaa vielä ohjeita jollain tavalla, niin niin sitten, että kyllä se on niin kuin paksua, mutta että sehän tuossa just on, että kun valehtelee ummet ja lammet ja luottaa siihen, että sitten kuulijainen kansalainen niin ottaa ainoa se informaation lähteen niin juuri heidän kaltaisilta tai jostain niin kuin valevirta median informaatiosta, niin se on ainoa, miten toi niin kuin valheellinen narratiivi voi pysyä hengissä, että sen takia niin kuin tänä informaation aikakautena, ja siis mä väitän, että tämä on vielä tämmöinen niin kuin informaatiollinen kolmas maailmansota, minkä keskellä me ollaan, että niin kuin länsimaissa ei tarvita mitään ruutia ja aseita ja räjähteitä ja pommeja, kun se sota voidaan näin tehokkaasti, niin kuin huomataan, niin hoitaa tuolla ihan meidän mielen sisällä ja nimenomaan energeettisesti, että on niin tämmöinen spirituaalinen tai henkinen kolmas maailmansota. Mä olen aivan vakuuttunut siitä, minkä keskellä me ollaan, mutta että juuri siitä johtuen, niin tänä informaation aikakautena, niin tietämättömyys on oma valinta, ikävä kyllä. Että kun siis kaikki informaatio, kaikki on löydettävissä tänä päivänä, niin se, että niin kun ei tee sitä omaa selvitystyötä, vaan mennä suoriallisesti uskoo tota propagandaa, mitä tuolta virallisista kanavista tulee, niin lopputulos on se, että me nähdään, miten huonosti jengi voi. Eiks niin? Että se on, siis menee ihan yksi yhteen. Että sä oot niin kuin kognitiivinen dissonanssi, päivän sana. Eli siis todella hämmentynyt, koska tulee niin ristiriitaisia signaaleita ja sä et vielä enää, mihin voi uskoa. Ei ole mikään totta, ei ole mikään valetta, kaikki on vaan jotain siis todella niin kuin hämmentävää tuubaa. Ja sitten tota, koko ajan tulee vaan lisää. Nyt uusi suositus, kolmas maski päällekkäin ja naamalle ja nimenomaan kaikki lukitaan sisään kohta ja kaikki bisnekset on kohta tuhottu ja näin poispäin. Ja sitten samaan aikaan vanha, nerokas, follow the money, eli ketkä voittaa, niin jos me otetaan oikeasti näitä, siis tsekatkaa please itse, että kun vain siten voi muodostaa sen oma totuuden, että tota, justiin kaikki Bezosit, Zuckerbergit, Gatesit, kaikki nämä Sorosit ja tiedät sä, legendaariset puppetmasterit siellä, niin tota, heidän niin kuin varallinen tai taloudellinen varaus on siis jotain lähes tuplaantunut. Et niin kuin kaikki muut, keskiluokka kadonnut, kaikki salit kii, raflat kii, kaikki kii. Niin mitä tapahtuu niin kuin itsenäisille yrittäjille tai jotka on pystynyt niin kuin itse pitämään perheestään ja itsestään huolta, niin pois. Ja sitten tämä tietty pyramidihuippu, niin järjettömät miljardivoitot, jotka sitten on sattu olemaan nämä samat kaverit, joista sitten tulee nämä kaikki suositukset näihin juttuihin. Niin mun mielestä se on niin kuin aika selkeä niin kuin yksi yhteen kuvio. Mitä sä ajattelet?
No joo, ei siis naurattaa vaan se, että tota, että tota, onhan toi ihan mielenkiintoinen perspektiivi. Että tota, joo, ei siis kyllä tosta varmaan on kaikki samaa mieltä. Tostahan varmaan niin kuin voisi vaan vetää, että mutta tämmöiset hyvät bisnesmiehet sattuu vaan ehkä olemaan oikeassa aikassa, oikeassa paikassa. Ja sitten tota, kyllä, ja sitten samaan aikaan tekemään niin, oikeita investointeja. Niin, 90% sitten taas kansakunnasta niin tällä hetkellä ei ole siinä. Että mehän niin, ollaan siis esimerkiksi sunkaan niin todella siis onnekkaita yksilöitä ja hyvin niin kuin poikkeuksellisia siinä mieleen, mutta sitten samaan aikaan niin mä kyllä tunnen ja hyvin empaattinen ja myötätuntoinen kaveri kun on, niin sen niin kuin hädän ja kärsimyksen, mitä se on sitten suurimmalla osilla ihmisestä. Ja mun mielestä se on, niin kuin, se on niin sairasta ja täysin väärin, että tavallaan, että jos me mietitään, että on olemassa, jos edes on, mutta että nyt mennään hypoteettisesti, niin siis tämmöinen flunssa, josta alle 70-vuotiaat vielä varsinkin, niin se selviytymisprosentti on joku 99,97. Eli siis hyvä esimerkki se on silleen, että jos sä katsot, tota, oot autolla ajelemassa, vaikka tulee silta, ja sit sä tiedät, että 99,97% varmuudella se silta kantaa sut, niin lähdet sä uimaan siitä. Vai kävelet sä siitä esimerkiksi niin kuin todella turvallisesti ja näin yli. Että se, että häh? Tyyppisesti, että niin kuin, että kaikki kiinni tommosen niin kuin takia, niin se on mulle haaste. Niin miten ne on muuten laskettu noin tota, selviytymisprosentit? Että ne on laskettu siitä, tota, että ketkä on saanut sen tai ollut positiivisia ja kuinka monta niistä positiivista on niin kuin. Niin, ja, tai käsittääkseni mun mielestä on laskettu vielä niistä, että ketkä on ihan niin kuin sairastunut, koska se positiivisuus tai altistuminen. Toi ihan hyvä. Muistat sä, tää alkoi tää show vuosi sitten. Niin mä muistan ne sun sanat siinä viime jaksossa. Käykää katsoa se, että se oli joskus puoli vuotta sitten, kun sä sanoit siitä, että jos näissä kaikki rajoitukset tullut heti, niin ei olisi jengille ehkä maistanut. Ei olisi. Mutta alkoi sillä lailla, että näytettiin Wuhanista kuvia, kun hengi kävelee tälleen ja suorilta niin kuin delaa siihen maahan. Mun olet nähnyt itse tai viime aikoina. Tuommoista noin niin, aika paksulta vaikuttaa. Ei ole hirveä monta. Niin aluksi laskettiin näitä kuolemia. No, sit kun niitä ei tullut tarpeeksi, niin sit ruvettiin laskemaan teho-osastopaikkoja. No, niitä ei tullut tarpeeksi, sit ruvettiin sairaalapaikkoja. Kaikki sairaalat on tyyli suljettu ja lääkärit tekee TikTok-videoita tuolla ja tanssii, tiedät sä, ympäri ämpäri, että niin kauhea pandemia siellä on. Hyvä kysymys, että jos meillä olisi pandemia, niin tota, mehän ei pystyttäisi sitä juttelemaan, kun kuuluisi vaan ambulanssien ääniin. Niitä ajelisi koko ajan ja siis kauhea paniikki. Ei näy sitä. No niin, no, sairaalat on nimenomaan, että siellä on monet osastot on suljettu ja lääkärit tota, lomalla ja näin poispäin, koska ei hommiin. No mitä sitten ruvettiin laskemaan, kun ei niitä ollut tarpeeksi, niin sitten justiin sairastumisia. No kun niitä ei ole tarpeeksi, niin nyt lasketaan altistumisia. Eli huomaat sä ton kaavan, niin kuin, että mihin se on menossa ja mikä on altistuminen. Se, että sä olet siis terve ihminen, mutta sä olet ollut hypoteettisesti jossain tilassa, jossa on ollut ehkä joku sairastunut. Ja miten nämä sairastuneet just positiiviset, niin lasketaan PCR tai testataan PCR-testeillä, joka siis kansi käydä tsekkaamassa tämä PCR-testin kehittäjä, niin itse kertoo, että tätä ei missään nimessä kannata koskaan käyttää yhdenkään viruksen tunnistamiseen, koska tämä ei tunnista yhtään virusta. Mm. No nyt tämmöisellä testillä sitten kuitenkin selvitetään näitä altistumisia ja positiivisia. Millä lailla se tarkoittaa, että se ei tunnista yhtään virusta? No toi on, muistuttamme ihan kohta tuosta. Siis toinenhan on mielenkiintoinen se on, että itse tätä COVID-virusta ei ole koskaan edes eristetty. Eli kukaan ei ole koskaan näyttänyt, että tässä on tämä virus. Mm. Eli tämä on kaikki niinku vaan oletuksia. Ei ole eristetty, että tämmöinen on. Ja nyt sen takia on vielä sit sitä, koitetaan peitellä tälle, että on Englannissa kerrotaan, että uusi suomalainen muunnos COVIDista on tulossa ja sitten taas niin onko suomalainenkin muunnos? Suomen, niin, no, ei tietenkään. Mutta siis siellä mediassa? Siellä puhutaan, okei, että on suomalainen muunnos. Joo, ja Suomesta on se englantilainen muutos, että kun nämä kato, pelataan tälleen ristiin ja sitten on joku afrikkalainen muunnos. Ja brasilialainen. Ja niin, mutta juuri sen takia, koska kun ei tämmöistä niinku virusta ole koskaan edes eristetty. Elikkä sillähän se pystyttäisiin näyttämään toteen ja todistamaan, että on
epidemia. Katsokaa tämmöinen, tämä virus on ja näin se tarttuu, mutta ei ole. No nyt tämä PCR-testi, niin mihin se perustuu on se, että se testaa muunnoksia sun RNA-ketjussa, joista siis yksi muunnoksen tekijä voi olla virus. Mutta se ei mittaa virusta, vaan näitä muunnoksia RNA-ketjussa. Mutta että niitä muunnoksia RNA-ketjuun, niin saattaa olla vaikka se, että sulla on ollut flunssa vuosi sitten, tai että saisit vaikka saanut flunssaviruksen, mutta sun oma immuunijärjestelmä, joka toimii loistavasti, kiitos kaakao ja muiden herkkujen, niin on vetänyt dunkkuun sitä ja se on kuollut se virus. Mm. Niin se näkyy muunnoksena siellä RNA-ketjussa. Siellä näkyy väkevä stressi esimerkiksi, okay. Siellä näkyy altistuminen säteilylle, wifit, 5G, mitä ikinä, kaikki nämä. No sitten vielä, paras on se, että jos ei ne muunnokset näy siellä niin kuin tarpeeksi monen testauksen jälkeen, niin niitä ruuvataan niitä testikertoja jonnekin siis, että se maksimi on käsittääkseni joku 20-25 kertaa. Että miten sä niinku, et joka kerta kun sä sen niinku ruuvaat uudestaan, niin se näyttää herkemmin ja herkemmin, niin tällä hetkellä se on varmaan jotain 40-50, mihin sitä ruuvataan, että sieltä niinku löytyy. Ja tästäkään ei niinku puhuta. Ja sitten on nimenomaan, no mihin tämä siis syy, tässähän on siis nämä rokotukset on sitten se luonnollinen, että miksi tätä tehdään ja nämä kaikki business ja muuta. Että tuossa on kyllä toi niinku follow the money meidinkin, niin kyllä siellä löytyy aika paljon sitten, että tietyt äijät voittaa siitä. Niin, toi on kyllä hyvä pointti tietenkin. Mm. Mutta et just se, että ja sitten juuri tää, niinku, nämä maskit ja muut, jotka et vaikka olisikin virus, niin eihän nämä maskit mitään estä. Sehän lukee niissä paketeissakin, ei suojele. Miksi niitä pidetään sitten? Se on siis 15 kertaa pienempi se virus, jos semmoinen olisi, kun se pienin reikä siinä harsossa. Eli siitä menee kaikki. Kannattaa käydä katsoa videoa, kun jengi vetää jotain röökiä tai jotain savuimea ja sitten ne testaa eri maskeilla, että miten sieltä tulee kaikki läpi ja kaikki näin. Et siis aivan turhaa. Se taas, mitä se tekee, niin on se, että varsinkin nämä kirurgia- kertakäyttömaskit, niin ne on täynnä kaikkea PCBtä ja teflonia ja BPAta ja mikrokuitua, mitä sä hengität sisään, plus että sit sä hengität siis hengitysjärjestelmä perustuu siihen, että hiilidioksidi, mitä me hengitetään ulos, niin se on se kaikki kuona ja myrkky täältä meidän niin kuin kehosta. Ja sen takia se tarkoitus on ulos hengityksen kautta niin tulla pois sieltä kehosta. Mutta sitten taas, kun meillä on maski, niin sitten me hengitetäänkin sitä uudestaan sisään. Ja kaikki bakteerikannat, mitkä siellä kosteudessa rupeaa mylläämään, mitä sä kanssa hengität sisään ja muuta, niin kohta on oikeasti kyllä joku kakkos- tai kolmos aalto täältä, mutta se on kyllä noista maskeista ja niistä rokotuksista, eikä välttämättä sitten mistään niin kuin tietystä epidemia. Niin, jos jotenkin aloin laskea, että kuinka olisi niin kuin mielenkiintoista tietää, onkohan kukaan laskenut, kuinka paljon rahaa on mennyt niin kuin testaamiseen maskeihin. Eikö se ole joku 200-300 laaki? Ja niin. Sitten tuossa mä just luin, että jotkut on siis niin kuin käynyt testauttaa yli 30 kertaa, siis yksi henkilö itsensä. Niin mitä siitä tulee? Kun sä lasket sen nopeasti, niin se on 10 tonnia per naama parhaimmillaan. Niin aina kyllä jotkut tekee ainakin isoa tiliä ja maskivalmistajat ja kaikki, ja käsidesillä lutraajien valmistajat ja muut, niin nehän on siis ihan megamiljonäärejä tänä päivänä. Ja sitten miettii vielä, niin kuin, että jos ihmiskuntaa lähdet tässä nyt tällä hetkellä myötä tunnottomaan, niin miettii pelkästään ympäristöllistä kriisiä, kun tuossa mä just luin yhden artikkelin, että niinku esimerkiksi koko Filippiinien tämä koralliriutta niin täysin tuhoutunut, koska se on siis miljardeja maskeja täynnä. Okei, okay, wow. Ja siis se on muovia ja niitä mini-juttuja ja muuta, niin toihan siis niinku never to be seen again -tyyppinen ympäristöriski. Ja sitten puhumatta justiin lapset, nuoret ja kaikki, miten niin siis traumatisoituu. Niin se on mielenkiintoinen kanssa. 2 metrin jonoissa ne laput naamalla, että nämä niin kuin ilmeet, siis lasten kehityksessähän justiin tunteet ja ilmeet ja kaikki, niin siitähän sä opit asioita. Ja nyt kaikki on jonkun rituaaliin uhreina tuolla noin ja vaan silmät näkyy, jotka nekin on niin kuin tietyssä
marinaadi tilassa, eli robottipaniikissa tyyppisesti, niin mieti siis tuota ja kaikkien vanhempien, just puhuttiin tuosta tunteista, että miten vanhemmat käsittelee tunteet ja sitten jos vanhemmat pelkää ja mitä lapset tekee ja miten se, pelkästään se aspekti, että jos vanhemmat ei välttämättä tiedä millä tavalla käsittelee omia tunteitaan, niin miten se heijastuu niille niin kuin lapsille. Niinpä. Ja miten ne lapset kokee sen hetken ja millä... Ja sitten ohjeistukset on se, että jos on altistunut ja muuta, niin sä et saa niinku vanhempia edes niin, se oli mielenkiintoinen, joo. Tai muuta, että olet eristetty ne johonkin omaan huoneeseen. Niin eikö se ollut niinku joku suositus? Mä näin jossain, Vantaan kaupunki olisiko ollut jopa semmoisen niinku pienen niinku pamfletin, missä luki muistaakseni jotain, että jos oot altistunut tai epäilet tai sulla on flunssa, niin yritä pysyä erossa vanhemmista tai jotain tämän tapasta. Joo, eli kaikki läheisyys niin kuin, ja kaikki. Niin, millä tavalla se niin kuin vaikuttaa sitten niin kuin lapsen. Sitä voi oikeasti jokainen miettiä. Että mä väitän, että ei kyllä. Mieti nyt itse, että jos lapsena kaipaa nimenomaan sitä turvaa ja läheisyyttä ja niin kuin kaikkea muuta. Ja sitten ainoa läheisyys, mitä on se, niin joku tökkii sua jollain tuommoisella puikolla tuonne jonnekin aivoihin. Tiedät, se joka toinen päivä ja testaa ja muuta. Ja sitten muuten on eristettynä, niin... Siis en osaa edes, niin kuin, tai siis ei edes uskalla lähteä kuvittelemaan, että millaisessa siis niin kuin painajaisessa, niin kuin täällä Suomessakin pelkästään ja sitten toki maailmanlaajuisesti, niin semmoisia mielenterveydellisiä ongelmia kyllä, että niitä maksetaan kymmeniä vuosia, vaikka tämä nyt loppuisi tähän hetkeen. Joo, kyllä noin on kyllä mielenkiintoisia näkökulmia miettiä myös, että mikä se hinta siinä mielessä on. Että pelkästään no itsemurhat ja muuthan, nehän on niin kuin monissa maissa itsemurhat on kasvanut niin paljon, Japanissa, että niihin on kuollut valtavasti enemmän ihmisiä kuin tähän pandemiaan ikinä ja muuta. Ja sitten tosiaan, mikä on myös hyvä miettiä, että jos meidän rakas esimerkiksi hallitus niin oikeasti välittäisi meidän hyvinvoinnista ja muuta, niin kannattaisiko joku vaikka rööki, viina, roskaruoka kieltää, jotka tappaa siis satoja kertoja enemmän ihmisiä kuin ikinä mikään pandemia tavallaan. Tai esimerkiksi, että meille opetettaisiin jotenkin, niin kuin, että kuinka pysyvät tiedätkö, terveenä ja minkälaisia vitamiineja kannattaa, just vaikka D-vitamiinitutkimuksia kannattaa perehtyä, että miten niin kuin kaikilla oikeastaan krooninen D-vitamiinipula, että niin kuin määrät pitäisi olla valtavasti isompia kuin noissa apteekissa ketsivalmisteissa ja auringonvalo ja just läheisyys ja ihmisten sosiaalisuus ja kohtaaminen, että kun nämä kaikki poistetaan, niin sehän tuhoaa myös sitä immuunijärjestelmää meillä niin kuin, ja jengi sairastuu lisää, että missä on hallituksen ja valtion puolelta tuommoiset koulutukset, niin ei ole näkynyt kauheasti kyllä, ainakaan itsellä päinvastoin. Jos sä oot vaikka joku koulutettu lääkäri ja puhut tommosista asioista, niin sut sensuroidaan ja poistetaan Facebookista ja muualta sosiaalisia alustoja, mitkä on ainoa, missä sä voit ehkä tulla kuulluksi isoimpia määrillä. Niin. Nimenomaan tilit kiinni, hän puhuu tuosta. Niin kyllä tää kaikki jotenkin sitten, mä oon aina ollut vähän tämmönen erilainen, sen mä myönnän, mutta niin kuin itselleni niin herättää kyllä kysymyksiä. No kyllä tämä kysymyksiä, joo. Siis itse asiassa tuosta tuli, mä teen varmaan silleen, että just edellinen jakso tästä, niin mä haastattelin just erikoislääkäriä Sauli Siekkistä, niin käykää tsekkaa se jakso, niin mä linkkaan tämän silleen, että tänään tulee yksi mielenkiintoinen jakso, mitä odotan, postaan kohta ja kerrotaan vielä. Joo, ja sitten mä varmaan laitan siitä tämän Sauli Siekkisen jakson seuraavaksi ja sitten tämä sun. Joo. Siinä on ihan hyvä kevyt paketti. Niin, että jos kuuntelette minkään näistä tai tämän, niin käykää tsekkaa ne kaksi edellistä kanssa. Siinä vähän niin kuin käsitellään samoja juttuja. Joo, ja sitten vielä tosiaan, että ei tämä mene niin kuin pelkästään tämmöiseksi, ja toki niin toivokkaan, niin tämmöiseksi niin kuin ns. Musta maalauksesta tai siitä, niin meillähän on oikeasti siis kaikki voimaa meillä kansassa. Me ollaan se niin kuin +99%, että niin kauan kun me annetaan lupa tälle ja pyllistetään, niin vain niin kauan se on mahdollista. Ja se on just vielä niin kuin harmittaa, että meidän suomalaisten niin kuin päähaaste on jotenkin se
jäätävä auktoriteetti palvonta, tiedät sä, että kun joku viranomainen tai joku sanoo jotain, niin jengi vaan kyllä kyllä ja nyökkää ja pyllistää tyyppisesti lisää, ja mä uskon, että tämä johtuu siitä, että meidän juuret on katkaistu ja meidän historia on, niin kuin voittajat on kirjoittanut historiaa, ja me ollaan vähän niin kuin unohdettu, että miten päällikköä ja voimallista kansaa me ollaan, mutta nyt on siis, nyt on aika oikeasti kansalaistottelemattomuuden ja ruveta kuuntelemaan sitä omaa sydäntä ja maalaisjärkeä ja yhdistää voimamme ja oikeasti sanoa vaan, hei, ei maistu, koska ei tämä ei onnistu, tämän tyyppinen höystö, vaan ainoastaan sillä, että niinku jengi nörtyy ja kumartaa silleen, että... Niin, sä puhuit tuossa viime jaksossa. Käykää siis ihmeessä tsekkaa se viime jakso. Se on ollut todella suosittu YouTuben puolella. Taitaa olla toiseksi suosittu kaikista mun podcast-jaksoista. Noin. Christopher on vähän edellä. edellä. Mutta puhuit siinä siis, että, niin kun, että tästä kuivalla kakkoseen, niin mä mietin sitä, että ei nyt kuitenkaan ihan vielä ole. Että se on vasta semmoinen tikku, niin kun, että ja sitäkin vähän niin kun höystetään semmoisessa pienessä. Että mä kuulin semmoisen, niin kun, se oli mielenkiintoinen, joku artikkelin luin, että jotkut jenkkidiplomaatit oli mennyt Kiinaan ja sitten siellä Kiinan rajalla kiinalaiset oli pakottanut ne ottaa sen näytteen sieltä. Mutta sitten niin ja sitten oli mielenkiintoista se, että USA-diplomaatit oli vähän siinä, että tämä oli kunnianloukkaus. Ja sitten siitä heräs vaan itse, aloin miettiä sitä, kun luin, että niin joo, että näille diplomaatille tämä oli kunnianloukkaus. No mitä se tarkoittaa, niin kuin, että onko se muille kunnianloukkaus? Että se on vaan näille jenkkidiplomaateille. Joo, on se paksu. Mutta mä vaan, että ei ole vielä sillä kovin isolla kuivalla, eikä kuivalla vielä. Niin, mutta... kyllä, mutta kyllä mä sanoin, että pian ja se mikä itseäni nyt niin oikeasti... Tällä hetkellä huolestaa on nimenomaan tuo rokote, että just esimerkiksi tämä AstraZenecan rokote, joka on nyt jo toistaiseksi kielletty, niin Ranska, Saksa, Italia, Norja, Tanskakin esimerkiksi, Suomi ei vielä. Mutta mulla on tämmöinen siis, mä katsoin Alfa TV:stä semmoisen, oliko se nyt Rokotteet, oli se aiheen nimi. Siellä oli tämmöinen haastattelu, en muista nyt sen haastattelijan nimeä, mutta haastatteli jotain asiantuntijaa tai jotain henkilöä Fimealta, joka kertoi tavallaan tästä, just tästä. Hän kysyi tämän samaisen kysymyksen, että mites tämä, että mikä tämä tilanne on, että vaikuttaa, että monesta maasta otettu pois, ja tämä Fimean edustaja sanoi, että no mutta tässä on nyt kyseessä vaan silleen, että vaikuttaa, että se on ollut vaan niin kuin huono patchi joissain maissa. Ja sitten sen takia ei vielä mitään syytä niin kuin Suomessa ole huolestua. Että ihan vaan tälleen sun niin kuin tässä, niin kuin, jos olet huolestunut, niin hän sen erä oli vaan vähän niin, mennyt muodoksi tuossa, että ei oltu oikein logistiikassa huomioitu noita lämpötiloja tai jotain. Niin, vai eikö se AstraZeneca ole just se ainut, joka ei tarvitse olla niin huolestunut siitä lämpötilasta, että niissä muissa pitää olla niin kuin kylmemmässä, että senkin takia sitä on niin kuin jotenkin helpompi saada tai muuta, mutta hän sanoi näin, mutta sitten tämä haastattelija mun mielestä ihan hyvin kysy sitten, että onko niinku ollut jotain rokotteita, jotka on joskus vedetty pois. Niinku, ja sitten Fimea muisteli, että niinku tämä pandemiks olisi... Kuka niitä tikulla silmään. Niin, että olisi ollut silleen kenties hänen muistaakseen. Mutta joo, ihan siis mielenkiintoinenhan tämä keskustelu on siinäkin mielessä. Ja radikaali siis väite on se, että jo todella moni arvostettu lääkäri on niinku ollut huolissaan siitä, että tämä on nimenomaan siis... tulee tappamaan suurimman osan ihmisistä, jotka ottaa sen rokotteen. Ja vähintään niin kuin sterilisoimaan. Sehän on ollut, tämä tietty Bill Gates hän on muun muassa itse sanonut TED-talkissa ja pari kertaa muutenkin, että hän haluaa, että ihmiskuntaa radikaalisti. Mutta eikö se ollut vähän semmoista kontekstista, että niin kuin mietittiin vaikka, jos saadaan niin kuin vaikka Afrikassa sanotaan, niin kuin koulutustasoa paremmaksi ja hygieniatasoa ja autetaan niin kuin lasten syntyvyydessä ja nämä rokot, niin sitten tarkoittaisi, että naiset ei niin paljon tekisi lapsia. Miksi se on sulle tärkeää, Mikko, että ei tehtäisi lapsia niin paljon? Niin, mutta ei siis, mä vaan sanoin, että et se oli niin kuin se ajatus siinä takana, että millä tavalla sä syntyvyys lähtisi. Hän on ihan useasti sanonut sen ihan niin kuin suoraan, että meitä on täällä todella paljon liikaa. Ja tämäkin on ihan siis niin kuin salaliittoteoriaa, koska joka maailman ihminen pystyttäisiin asuttamaan Teksasiin,
silleen, että jokaisella olisi oma talo ja oma pihakin siinä ja näin. Eli tämä on niinku tää, tavallaan tämä liikaa jengiä, niin on ihan höystöä. Ja siis se, että meille kaikille riittäisi ravintoa ja kaikille riittäisi sitä ja tätä, kun kaikki tehtäisiin kunnolla. Niin, sitä mä mietin, että jos kaikki alkaisi tekemään puutarhaa, niin mitä siitä tulisi? Voisiko meillä olla ihan ok? Kaikki vaikka kasvattaisi niinku puolet omasta ravinnostaan itse, joka olisi suurimmaksi osassa kasviksia ja vaikka luomua ja ehkä vielä tai Demeter-juttuja. Saatettaisiin vähän biodynamiinista. Voi paremmin ja tutkitusti se, että sulla on kädet mullassa siellä ja niin. Sä pelaat, tiedätkö, luonnonkaan yhteydessä ja kasvienkaan ja muuta, niin ei olisi ehkä stressiäkään enää ja kaikkea. No niin. Mitä, sehän olisi ihan kauheata, tuommoinen yhteiskunta. Mutta just, että onko se mitä nämä tämänhenkiset päättäjät toimii niin, tai toivoo, niin se on sitten toinen juttu. Mutta et niin, että tässä nimenomaan tämän niin kuin rokotteen idea on se, että sillä saataisiin, tuollahan on löytyy ihan niin kuin virallisia nettisivuja, missä on, mitä on esimerkiksi CIA rahoittanut, että niin kuin verrattu vuoden 2020 populaatiota esimerkiksi Suomessa tai Yhdysvalloissa ja näin, ja sitten, että mikä se on vuonna 2025, niin siellä on ihan valtavia pudotuksia, että jenkeissäkin on siis niinku 70% olisi lähtenyt lauluun. Että siellä on nyt 3 miljardia. Mistä tämä on? Mistä sä tämän oot lukenut? Mikäköhän deagle.com taitaa olla. Okay. Siis se on siellä ei rauttama tämä sivusto. Niin, että se olisi miljoona, miljardia. Saanko tästä puhua, että lähteekö tämä video YouTubesta? Että meneekö me sinne alueelle? Niin. Aletaan puhua. Niin. Viljamista ja pistoksista ja injektioista tai jostain. Niin. Eikö se ole se demokratian määritelmä, jos tietää? Mistä Elisa puhuu? Niin. Niin, tai ainakaan tietystä. Mutta tämä on, voi moni nähdä sitten vaarallisena, että tässä nyt... Niin mutta ajattelepa ihan tällä lailla, että jos paketoidaan nyt, mä ymmärrän hyvin sun huolen, Mikko, ja haluan kunnioittaa sitä myöskin, niin, mutta että palataan siihen, että se on ihan niin kuin virallisessa tiedossa, että tämä rokote niin on testiluontoinen, eli se on normaali rokotteen kehittämiseen menee 10-15 vuotta, yleensä lähemmäs 15 vuotta. Ja sitä testataan eläinkokeilla, mitkä ei toki ole niin kuin hirveän lempeitä, mutta sitten ehkä niin kuin, että sit saadaan vähän informaatiota, miten se saattaisi toimia ihmisille ja näin. Niin tätähän ei ole tehty ollenkaan, eli ja tämä on vuodessa tai alle kehitetty tämä rokote. Eli se on niin kuin täysin niin kuin experimental tyyppisesti. Mutta jos me tostakin nyt päästäisiin jollain tavalla yli, mutta et se, että tämä on tämmöisen niin kuin kakkosgeneraation rokote, joka muokkaa sun DNA:ta ja RNA:ta. Mutta mistä me voidaan tuo oikeasti tietää? Eikö moni ole vähän silleen, että no ei se nyt voi DNA:ta? Ei, kun kyllä se on ihan siis, nämä rokotteen valmistajat on myöntänyt. Se on myös hyvä kysymys, että esimerkiksi vaikka nyt AstraZenecan toimitusjohtaja ja nämä kaikki kovat tyypit siellä, niin hehän ei itse ottanut tätä rokotetta. Muun muassa Bill Gates ei ole rokottanut omia lapsia. Eikö se ollut jostain? Eikö se ollut jossain Instagram? Ei. Se vaan vaikutti eri... Joo, ei kun hän on ihan siis uutisissa myöntänyt, että hän ei ole nyt tätä ensimmäistä kriisiryhmää ja muuta. Niin, plus, että on jonossa. Niin, jonossa on totta kai. Ja sitten tosi monet just tämmöiset poliitikot ja päättäjät, niin on kuvia, kun on rokotettu. Niin hyvin usein niin siellä ei edes piikki mene ollenkaan ihoon, tai jos mennään, niin siellä ei paineta mäntää tai muuta. Nämä on tämmöisiä niin kuin ihan feikki-tyyppisiä rokotteita, mitä he ottaa. Eli he kyllä tietää, että siitä kannattaa pysyä niin kaukana kuin mahdollista. Okay. Mutta jos me mietitään, että DNA on kuitenkin, siis sehän on meidän elämän ohjelmointi. Se on se, niin kuin, joka meidät on rakentanut ja tekee meistä inhimillisiä ihmisiä. Niin että sitä oikeasti niin kuin antaisitko sä, että sä et tiedä yhtään mitä sille tapahtuu, mutta että se rupeakin muokkaa DNAta tai rikkoa sieltä, katkoa jotain, että sä yhteyksiä rihmastoja, niin mä en siis... No mutta jos mä mietin niin kuin tällä biohakkerin näkökulmasta, niin kyllähän me niin kuin monet biohakkerit tiedä jotain, jotka käy kaikilla maailman kantasolun hoidoissa ja on vaan silleen, että no niin, anna tulla vaan ja testataan ja... On vähän niin kuin Guinea Bigs, että ollaan vähän niin kuin tälleen pioneereja ja otetaan vastaan ne riskit, mutta testataan niin kuin ennakkoluulottomasti. Mutta että sä teet sen, tai he, tai te,
tekee sen kuitenkin, eiks niin, että omalla valinnalla. No joo, totta kai, mutta kyllä. Sitten, jos se tehdään niin, että siitä ei kirrota sulle, eli kaikista tulee guineapigeja niin. Ja muuta. Ja muun muassa siis, mä en tiedä, onko sulle toi Rudolf Steiner. On. Tämä kehittää tämän Demeter ja biodynamisen idean, mistä puhuit. Joo, no mahtavaa. Jonkun niin. Verran kirjoja on kanssa. Hän tiedät varmaan, mitä hän on näistä rokotteista puhunut. Joo, kyllä mä taidan muuta. Nimenomaan, että se, on, että se niinku tappaa, niiden tarkoitus on tuhata sun yhteys sieluun ja empatiaa ja muuta. Että silloin niinku, sanat luvan pimeille voimille siirtyä sun sisään, kun saat rokotteen. Hänellä on siis todella paljon niinku vahvaa ja hän käsittääkseni kuitenkin ihan semi fiksu kaveri. Ollut. Niin, fiksu kaveri. No joo, on kuullut kyllä siitä, että niin kuin tämän viimeisen 100 vuoden ajan, eikö ei milloin hän eli, joskus 1800-luvun lopulla, 1900-luvun alulla, alussa, joo, kyllä. Niin että moni on pitänyt häntä niin kuin yhtä vaikuttavaa, niin kuin silleen fiksuimpana kirjailijana ja ajattelijana. Kyllä. Että Suomessakin niin on mutta toki on mielenkiintoista, niin kuin mä oon miettinyt sitä, että mitä niin kuin rokotteella tarkoitetaan, mitä sitten määritellään, että niin kuin just Sauli Siekkisen kanssa puhuttiin kanssa, ja hänellä oli mielenkiintoinen ajatus, että niin kuin se rokotteen määritelmäkin on vähän sellainen häilyvä. Nämähän että... ei ole, että niin kuin jos mennään nimenomaan etymologisesti ja virallisesti, niin nämä tämän päivän ne ei olisi rokotteita, niin, ne niin. On ihan täysin niin kuin muita juttuja. Mutta jälleen kerran just toi 99,97% selviytyy flunssasta, niin ylipäänsä, että sä niinku lähet ottamaan ns. Terveenä ihmisenä niin rokotetta tommoseen, niin sekin on jo mulle niinku, se on täys mysteeri, Mikko. Mä en käsitä. Niin, no mut siis jos miettii sitä, että totta kai, että sä tee sitä pelkästään itsestä takia, vaan siis niin kuin vanhusten takia tai niin kuin niiden ryhmäläisten takia, joka on niin kuin jollain tavalla... Sun täytyisi ottaa rokote vanhemmat? No muiden puolesta. Siis sille, että jos niin kuin sä saat sen taudin, mut niin sä... Mutta jos ne vanhemmat, vanhukset ottaa sen rokotteen, niin eikö sen idea ole justiin... Toimiiko se laumasuoja silloin, että säkin otat sen? Mutta siis laumasuoja, eikö sitä määritelmää muutettu, että se on nyt silleen, että laumasuojan voi saada vaan... Jos ottaa rokotteen. Kyllä. Eikö se ole silleen? No, siis, tämä on se virallinen tarina ja se niin kuin muutettiin nimenomaan. Ennenhän se oli, että laumasuoja saa sillä, että kriittinen massa sairastaa jonkun niin, taudin et... ja se tapahtuu silleen. Mutta siis nyt kun se on muutettu, niin eikö se nyt pidä ottaa sitä? Niin. No siis se on vähän myös sitä, että haluat sä ottaa sinne kakkoseen kuivalla niin kiinalaisen Anneli-testiin tyyppisesti. Niin. Että, no mutta jos sen saa paremman lukeman, niin... Niin, tai sitten, että haluatko sä juuri sen, että esimerkiksi niin vaikka sun monen sukupolven joku erittäin hienosti toiminut yritysketju, niin yhtäkkiä kun joku kertoo, että nyt vaan sä et saa näistä tehdä sitä duunia, niin... Niin. Mutta kato, se on nyt tämä ihan virallinen, niin onko se sitten ihan ok? Mutta muista Suomessa, just Sauli Siekkisen kanssa puhuttiin vaan tästäkin, että vaikuttaa, että hän kertoi tarinoita siitä, että jotkut, niin kuin hän on tässä lääkäri ja on tässä terveysalalla, niin oli joku tämmöinen, että jotkut lafkat tai jotkut yritykset oli sanonut, että teidän pitää vaikka ottaa, oliko se nyt rokotteen vai testi, mä en muista. Mutta sitten se oli mennyt johonkin oikeudenkäynnin läpi ja oli päätetty, että ei tarvi. Että sit sillä ei, että meillä on nämä perustuslain oikeudet. Niin. Tietenkään tämä niinku ei välttämättä ihan kaikkialla maailmassa päde, mutta täällä Suomessa niin. Vaikuttaisi, että tässä tapauksessa ainakin tällä hetkellä. Kyllä, ja näähän on nimenomaan suosituksia, vaikka ne naamioidaan, että se on joku pakko, mutta että niin. Nyt on nimenomaan kyllä hyvä aika myös tutustua niihin omiin oikeuksiin ja, ja myös kansainväliseen rikoslakiin ja Nürnbergin näihin säädöksiin ja muihin, koska hyvin monet näistä suosituksista, ellei kaikki, niin on täysin rikollisia. Ja mä väitän siis vielä, että nämä ihmiset, kaikki, jotka näitä suosii, niin tulee joutua vastuuseen ja tullaan tuomitsemaan esimerkiksi maan petoksesta ja hirveästi rikoksista ihmiskuntaa vastaan. Niin, no tästä päästään niin kuin tähän mielenkiintoiseen tapaukseen, mitä Suomessa tapahtui tuolla Iisalmessa. Eli tässä, kun nyt tämä jakso tulee, niin Merike Sirelpuun jakso on jo tullut julki. Joo. Niin mietin, se on väkevä. Niin, että käytiin siinä niin kuin hänen perspektiiviä. Mun mielestä
oli kuka mitä tahansa mieltä, niin mun mielestä on niin kuin ainakin kokisi itse, että oikeudenmukaista ainakin kuunnella hänen perspektiiviä. Hän oli jättänyt 11.3. Juristinsa kanssa niin kuin medialle vastineen, että hetkinen, että voisiko mun perspektiiviä tuoda myös medialle julki. Että mä koin, että tämä nyt ei mennyt sillä tavalla, kun media on tästä tiedottanut ja miten poliisi on antanut tiedot medialle. Mm. Ja sitten haluatko silleen hissipuheen niin, joo, mä voin, niin, siis elikkä hän on joogayrittäjä ja ollut life coach ja tehnyt yrittäjyyttä tai ollut eri yrityksissä mukana tai kehittänyt omia. Ja sitten mitä oli tapahtunut oli median mukaan ja muutenkin oli joku hänen joogasaliin tullut joku PCR-testi positiivinen. Ja sitten hänen mukaansa hän oli sitten niin kuin heti omaehtoisesti lähtenyt karanteeniin, mutta ja antanut tiedot ja kuulemma jossain vaiheessa poliisille. Niin ja niin tai no sitä mä en tiedä että miten tämä skenaario on mennyt. Käsityksen mukaan hän oli sitten vielä jokaista, joka oli ollut täällä joogakurssilla. Siitä me ei käyty läpi, että mä luin vaan siinä jaksossa vähän sitä vastinetta medialle. Ja sitten hän oli lähtenyt omaehtoisesti karanteeniin ja sitten olikin tullut hänelle käsittämättömästä syystä poliisit tullut ja hakemaan. Muullekin. Niin, monille muullekin. Ja sitten oli vienyt hänet niin kuin käsiraudoissa. Käsiraudoissa. Ja hänellä on kuulemma Omakanta-rekisterissä merkintä siitä, että hänellä on joku vakava verenvuototauti, ja hän oli huolissaan siitä, että jos otetaan nenänielusta, että voiko olla mahdollista, että hänellä alkaa vuotaa verta. Hän sanoi, että hänellä alkoi, ja sitten... Vuorokaus. Niin, vuosikaus oli laitettu huppu päälle ja viety jonnekin terveyskeskuksen huoneeseen, takavarikoitu puhelin. Huppu naamaa, mieti. Niin. Niin. Siis monesta muustakin voisi kysyä miksi, mutta siis niin, mutta siis sadistista. Niin, tämä pointti tästä, että Sauli Siekkinen kyllä sitä mieltä niin kuin lääkärin perspektiivistä, että tässä nyt ei kyllä niin kuin jotenkin, jotain ei mennyt. Niin, jotain ei mennyt kyllä nyt ihan niin kuin silleen, että jos hänellä ei ollut mitään oireita myöskään ja hän oli oireeton, eli käytännössä voisi sanoa terve, niin että näin kävi, niin tämä on silleen kyllä mielenkiintoinen kysymys. Niin, siis nimenomaan käsiraudat, huppu päähän, pakkotestaus, verivuoto, että hän olisi voinut kuolla ja johonkin siis maanalaiseen tyrmäätyy yli vuorokaudeksi. No, mä tiedän maanalaiseen, mutta No hei, mä tykkään käyttää tämmöisiä siis johonkin luolasta. Johonkin terveyskeskuksen huoneeseen kuuluu. Mutta siis tämähän on just semmoinen, että mikä on hyvä, Mikko, meidänkin ottaa huomioon se, että kun tämmöisiä tapahtuu, alkaa tapahtua tämmöisiä yksittäisiä, niin onko ne tämmöisiä vähän niin kuin alkumerkkejä siitä, että mihin tätä suunnitelmaa ollaan viemässä, että onko tämä nyt vaan niin kuin sattuma vai voiko olla, että tämän tyyppistä ollaan suunnittelemassa sitten kohta niin kuin isommallekin meiningille, että miten Suomessa voi tämmöistä tapahtua, että tähän niin kuin mun mielestä äärimmäisen isolla suurennuslasilla ja luupilla kannattaisi oppia tästä virheestä, jotta niin ei koskaan täällä tapahtuisi enää uudestaan, koska nythän meidän rakas perusmediahan ei käsittele tätä niin, millään tavalla. Niin, siis tämähän on niin kuin mielenkiintoista, että hän oli jättänyt vastineen 11.3. ja tietenkin niin kuin me kaikki tiedetään, hän on nyt leimaantunut niin kuin valtamediassa täysin vastuuntunnettomassa. Poliisihan julkaisi hänen kuvansa niin kuin jonkun superrikollisen. Niin. No siis niin mun käsittääkseni joita, jotka vaikka tekee raiskauksia ja joka on tiennyt, että hänellä on ollut HIV-tartunta, niin niissä tapauksissa voidaan perustella, että laitetaan se kuva. Ja tässä tapauksessa, jos mietit... Tai jos mietit... vaikka joku VTC-tornin räjäyttänyt. Niin. Mutta siis se, että jos hän, niinku ajatellaan, että hän on niinku tieten tahtoinen rikollisessa mielessä pyrkinyt niinku antamaan sen taudin tahallisesti jollekin muulle, niin silloin se voi olla perusteltua. Niin, mutta tätä voi kelaa sen nauhan siihen PCR-testiin ja siihen altistumiseen ja kaikkeen tuohon. Niin. Nimenomaan siis terveet ihmiset. Mutta se on niinku itselle mielenkiintoista, että... Tämä pandemia on siis niin järkyttävä, että niin kuin, sä et edes itse tiedä, että sä oot sairaana ja että sä olet tartuttaja. Että niin kamalaan vakavasti,
että jos miettii vaikka johonkin Ruttoon, että niin kuin jengi pötkätti tuolla pitkin katuja ja kaikki oli kuolleena, tiedätkö, niihin asentoihin, mihin ne sattui kuolleen tälleen näin, mutta tämä on kuitenkin niin vakava pandemia, että sä et edes itse huomaa, Mikko. Ajattele, miten sairas. Niin... Se on salakavala. Kavala. On se salakavala. No joo, joo, ei siis, mutta siis tässähän tietenkään ei ole niinku missään nimessä tarkoitus vähätellä sitä, että ei heitä, voi, jotka on, on sairastunut ja näin. Ja jotka, jolla voi tulla niinku totta kai vakavia oireita ja jotka voi kuolla ja se ei ole tässä tarkoitus. Ei, ei missään vaan, nimessä. Ei. Niin se että tota, et mikä itse, mitä, mihin oli päätymässä tässä on niinku se, että mikä tässä itsellä tekee mielenkiintoista on nähdä, että millä tavalla, ja jokainen kuuntelija voi ja katsoja itse sitä miettiä, että millä tavalla nyt tulee media reagoimaan. Mm. Onko media seuraavassa uutisoimassa Valomediasta ja Kempen podcastista? Että... Jotenkin sitten vaan niin kuin, voi olla, että tämä on tätä mun harhaista tilaa, missä painan 247, mutta et sitten kun nämä kaikki hämmennyksen ja ihmetyksen kohteet, mitä olen tässä nyt ja mitä ollaan tässä vähän keskustellut, niin nämä sitten jotenkin vaan niin kuin loksahtaa kivasti sitten semmoiseen tähän tiettyyn teoriaan, että mitä jos, tiedätkö, että mitä jos tässä tosiaan niin olisikin aivan jotkut muut agendat. Ja, mutta toisaalta mietin, että jos näin olisi, niin miksi sitten MTVn pääuutisten toimittaja, eikö se just laittanut Twitterin twiitin siitä, että hetkinen, kyseenalaistaa tätä koko juttua. Niin, sillä, että lockdown. Niin, että, miksi, että voiko olla näin, että näillä rajoitustoiminnalla pyritään nyt selän ihan takana tekemään muuta. Ihan jotakin muuta. Niin miksi sitten MTV3 niin kuin päätoimittaja sitten pystyisi niin kuin omassa mediassa? Tai no ei, siis eihän hän MTV3 niin, kautta, hän teki vaan Twitteri, että sekin voi jokainen miettiä sitten, että mitä siitä kenties tulee. Kyllä. Vai tuleeko seuraa mitään. Mä kuulin tämmöisen villin huhun, että nyt kun näitä vaaleja on siirretty, että silloin tota, no ei, tuosta haluaisin lähteä niin mennä. Monta. Käy pikkukierros. Muuta tota, kierroksia, mutta ei vaan ihan sitten, että miten noi tarinat vaihtuu ja noi, koko toi vaalijuttu ja muuta, mutta tota. Käs on niin pieni. Juuri toi, että toi Skytl, joka on Frankfurtissa tämmöinen kansainvälinen yritys, joka jäi kiinni siitä, että he on ollut häsläämässä noiden jenkkivaalien niin kuin tuloksia. Niin okay. CIA, milloin jäi? Tämä oli, olikohan se syksyn, tuossa loppusyksystä. Okei. Okay. Niin siellä, ei ole uutisessa, ei ole hirveästi. No sitten ihan hirveästi ollut jälleen kerran sitten virallisessa mediassa. Mutta voiko tähän nyt sitten luottaa tähän tietoon? Kyllä, tähän voi kyllä. Sitten on niin kuin tämmöiset toisenlaiset mediat, niin on. Okay. On ja siitä löytyy ihan videonauhaakin ja muuta, mutta joka tapauksessa siellä oli ihan niin kuin kunnon tulitaistelut ja näin, mutta sieltä kävi sitten. Tulitaistelut? Joo. Niin kävi Navy Seals äijät sitten Trumpin komennosta tai valkohattujen, okay. Niin kävi hakemassa sitten nämä. Mikä tämä on tämä valkohattu? Mikä tämä on tämä idea? Valkohattu on niin kuin me hyvikset, vaikka okay. Ne on sitten, ei ehkä niin kuin me, että ne on sitten enemmän tuolla niin kuin oikeasti operatiivisella puolella, mutta tähtien sodasta niin allianssi. Okay. Joka sotii pahaa imperiumia vastaan. Niin. Sitten on mustahatut, eli kabalit ja tuhmeliinit. Jaettu tälle tyyppisesti, joo. Niin ne kävi tässä Skytlin serverit sitten hakemassa. Ja Skytli on siis saksalainen joku firma. Siis, kyllä, joka yritys. On sitten jäänyt kiinni siitä, että, ja Italiahan jäi siitä kanssa, ja niin kuin okay. Kiina, että niin kuin useat maat on niin kuin erilaisten satelliittien ja häkkäysohjelmien kautta, niin vaikutti sitten tähän jenkkien vaalitulokseen, joka sitten okay. Todellisuudessa oli tosiaan niin, että Trumpi olisi saanut 80-90% siis niin kuin aivan historiallisen äänivyöryn ja voittanut niin kuin aivan radikaalisti nuo vaalit. Okay. Mutta sitten niin kuin usealla erilaisella metodilla niin hoidettiin sitten, että tämä menikin vähän sitten toisin ja nyt meillä on tämä naamari Bidan kaveri sitten vetämässä siellä roolia. Mutta joka tapauksessa. Mutta sitten kato, kun Suomessakin on tietoennatorin ja muiden johdolla, niin väärennetty nämä vaalitulokset sillä lailla, että tänne on saatu nimenomaan
tämän tyyppinen valtionjohto puikkoihin, okay. Koska että jos sinne oltaisiin tavallisia ihmisiä ja tämmöisiä niin kuin humane-tyyppejä äänestetty, niin heihän välttämättä sitten toteuttaisi näitä WHO:n ja World Economic Forumin ja IMF:n ja näiden sitten näitä suunnitelmia. Vaan se on sitten helpompi tehdä näitä. Mihin tämä perustuu sitten? Kun on niin kuin omat tyypit siellä, eikö niin? No joo. Ja tämän takia nytten, kun nämä ohjelmat, joilla sitten nämä vaalitulokset pystytään muokkaamaan, niin hyvikset kävikin hakemassa ne pois. Niin tämä olisikin todellinen syy, että minkä takia täällä nyt näitä vaaleja sitten siirretään, koska he eivät enää sitten pysyisi siellä palleilla. No nyt niin kuin sun sanoihin, niin, tämä tarkoittaa sitä. Tämä on ihan siis, tämä on mun kuku. Niin, ei mä mietin näitä sun termejä, että elokuvan kaikki juoni on todellakin mennyt vaihteikkaiden vaiheiden läpi ja jännitys tiivistynyt. Okei, että se olisi mennyt tälleen. Joo, mutta että tosiaan, ja sitten mä rupean tässä jo olemaan huolissaan tästä ajasta, että pitäisiköhän me ottaa jakso kolmonen ja sitten pareutua tosiaan, niin, mitä tapahtuu tuolla maailmalla ja muulla, koska siellä vasta se elokuva todella onkin käynnissä, mutta mulla on itsellä siis, mä oon äärimmäisen optimistinen siitä, että tässä toivottavasti hyvin pian niin alkaisi tulemaan semmoisia, mitenköhän se nyt sanoisi sillä lailla diplomaattisesti, niin ilmiantoja ja uutisointeja, jotka saattaa sitten vähän muuttaa sitä todellisuuden kuvaa, että miten täällä niin kuin hommat on mennyt. Et mähän siis myönnän, että itsekin odottelin jo silloin, kun toi Bideni noi vannoi tuon presidentin valaa, että siellä olisi tapahtunut jo sitten nämä niin kuin pidätykset. Niin, tämä on näitä QAnonin niin kuin vähän niin kuin sinne suuntaan tämmöisiä. Niin varmasti sehän, tai tämä kyseinen taho Goo myös puhuu näistä niin kuin samoista asioista vahvasti, mutta että kyllä nämä rupeaa olemaan kyllä jo aika siis, että ihan niin kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa on ihan valtavirta media, okay. Niin on ruvennut puhumaan jo siitä, että Bidan niin on täysin eri henkilö kuin se alkuperäinen. Häh, siis mitkä valtamedia? No muun muassa muistaakseni New York Times on ja sitten on Washington okay. Examiner. Ja mitä ne tarkalleen sitten on? Sitten Foxissa niin Hannity ja Tucker Carlson muun okay. muassa, eli isoja kanavia. Joo, joo. Eli siellä on siis Sean Hannity, niin, mä muistan. Kyllä, joo, veijari. Niin verrattu siis alkuperäistä Bideniä ja sitten kuvia. Niin, ja laitettu vierekkäin. Siis jokainenhan nyt, joka niin kuin haluaa sitä katsoa, niin näkee, että kyseessä on kaksi täysin eri henkilöä. Ja tämä sitten nykyinen Bideni, niin hän on niin kuin ihan selkeästi siis joku näyttelijä, kenellä on naamari. Että löytyy useita kuvia ja klippejä siitä, että se niin kuin naamari repsottaa täällä. Tai sitten, että on CGI-mallisesti niin liitetty tavallaan tietokoneella kasvot päälle ja sitten näin yhden niin jännän kuvaa, missä oli silmät oli jotenkin silmät, että sä näet, että ne on tosiaan niin kuin paljon syvemmällä ja sitten se on vähän revennyt se tosta, että se menee niin kuin tänne sivulle ja muuta. Näistä löytyy ihan siis valtavasti internetin ihmeellisestä maailmasta, kun lähtee tuohon tutkimaan. Ja toki kannattaa tosiaan Valomedian Telegram-ryhmästä, niin. Siellä paljon tätä kiehtovaa popcornin näytelmää kyllä, mutta että se, että minkä takia siellä on sitten joku toinen hahmo, ja tämähän on myös niin kuin maan petos, koska niin kuin presidentin valan on paperilla vannonut joku ihan toinen henkilö, kun sitten siellä on tämä tyyppi. No, mutta jos miettii sitä, että onhan siellä ollut kaikenlaisia poliitikkoja, siis mutta tämmöinen salajuoni, niin siinä pitäisi olla niin kuin tuhansia ihmisiä jollain lailla mukana. Niinpä, no hyvä esimerkki on muun muassa toi Manhattan-projekti, kun ydinpommi luotiin, niin siinähän oli yli 200 000 ihmistä mukana, ja kukaan ei koskaan paljastanut mitään. Että siis kun okei. Sä itsekin tiedät varmaan niin kuin armeijan käyneenä miehenä, että en tämmöinen tietty. Joka tapauksessa niin tämmöinen niin tietty pyramidi hierarkia, niin mitä me ihan koulusta asti opetetaan, on nimenomaan vaan, niin kuin, ja siis Suomessahan tämä on mennyt, niin kuin tuossa aiemmin puhuttiin, niin äärimmäisen hyvin läpi, mutta että kun käsky tulee ylempää, niin sitten me sit following orders, niin kuin nämä kaikki natsitkin tyyppiset sanoja, toihan ei auta sua oikeudessa millään tavalla, niin, aivan vinkkinä kaikille, kaikille meijäreille, mutta
Että nimenomaan se niin kuin oma harkintakyky on kutakin. Mutta toi on haastavaa, toi oma harkintakyky. Oh. Et siis se harkintakyky, siis näinä päivinä ajattele, siis se informaation määrä. Mm. Ja siis ihan kun miettii vaikka ihan vaan hallituksen tiedotusta, niin eihän siis itsekin yrittänyt ottaa selvää, että missä tässä mennään. Mm. Ja kokee, että ei tässä itsekään pysy mukana. Että. Niin, ja sitten samaan aikaan tosiaan niin se kaikki informaatio on kyllä tarjolla. Että se, ja kuinka kehittää tota, ja toki tossakin juuri puhuttiin sit hiljentymisestä ja siitä niin kuin oman voiman ja tasapainon löytämisestä, niin sit meillä on kaikilla kuitenkin se intuitio ja gut feeling ja se, että kun me sydämellä ja muuten, niin pystytään kyllä niin kuin aina erottaa valhe totuudesta ja toisinpäin, mutta sitten siihen vaatii sitä, että meillä on se yhteys itteen, eikä me olla esimerkiksi valtavassa kiireessä ja stressissä, koska silloin on, me ei stressissä edes kyetä kykemään tai niin kuin kokemaan empatiaa ja muuta, koska me ollaan semmoisessa niin kuin taistele-pakene-moodissa. Ja ei ole etulohkoon, me paljon verenkiertoja toimi kun ei kyllä, ja sitten hengitys on pinnallista, niin, joka taas luo sit lisää sitä stressiä. Ja ruoansulatus ei toimi ja sitten luo lisää stressiä. Ja kyllä. Se on paha kierre kyllä. Niin, että sen takia niin kun tänä päivänä se muuta itsesi muuttaa. Sitten ottaa vähän kaakauta ja, niin, ja kuunnella vähän Kempen podcastia. Kyllä, ja mennä vaikka vähän luontoon ja saunoon ja avantoon ja istuu luontoon. Ja notskille. Niin. Hei, joku päivä vielä mekin istutaan sun päivänä. joo, kyllä. Mutta vielä palaten tuonne Rapakon taakse, niin siis nämä on niin hupaisia kuin esimerkiksi siis Valkoinen talo on ollut suljettu tammikuusta asti. Siellä on valot pois, päivä, yötä. Joo, se pystytti menee esimerkiksi katsoa ihan niinku suoraan videokamerafiidiin sinne, niin se on ihan siis ghost house ollut. Ja kaikki nämä Bidanin esiintymiset niin on kuvattu studiossa. Okay. Samassa studiossa. Kastlerokin. Nyt mennään vähän tähän valomediapäivitykseen. Missä tota, on muun muassa Independence Day ja muita TV-sarjoja, koska omaoppiset ja muuthan on tietenkin, löytyy lavasteina. Niin kyllä. Ja nyt oliko just eilen vai toissapäivänä, kun Bidan piti tota Oval Officein ulkopuolella siinä pihalla lehdistötilaisuuden. Niin siellä siis oikean Oval Ei vaan nimenomaan se studion, koska siis se on aivan, voi katsoa niitä pylväitä ja se katon muoto, niin ne on täysin eri muotoiset, plus että siellä takana on joku Stadikan tornit vielä, mitä ei käsittääkseni Valkoisen talon takana. Että nämä on siis, ne on kaikki elokuvatuotantoa ja tämä onkin siis mielenkiintoinen kysymys, että miksi näin toimitaan, että minkä takia. Eihän toi voi olla totta. Ei, ja sitten samaan aikaan kun se on, koska se ei mene itse katsomaan näitä kuvia. En halua mennä. alkaa nousee kaikki epämiellyttäviä tunteita. Nyt Tuomas, mä laitan sut podcastin loppuun, älä puhu enää tästä. Turrutetaan nyt nämä tunteet, elää nyt enää. Vielä jos sopii, mä sanon kuitenkin tämmöisen niin kuin myönteisen, että niin. Laitetaan tälleen rakkaudella ne tunteet sinne hellästi nukkumaan. Niin mä itse näen, että tämä on nimenomaan erittäin hyvä juttu. Okay. Ja tämä on siis näiden valkohattujen toteuttama operaatio, jolla turvallisesti näytetään ilman, että nämä oikeat pimeyden tyypit tekisivät niitä pahoja juttuja, niin näytetään sillä lailla hallitun turvallisesti sen, että mihin maailma on ja olisi menossa, mikäli nämä tyypit saisivat päättää. Mm. Ja koska joskus se on näytettävä, koska jos näitä asioita rupeaisi kertomaan, niin ei ihmiset uskoisi, kun ne on niin paksuja. Millä tavalla sä näet, että niitä aletaan näyttää? Tai tarkoitat tätä nykyistä? Niin, no esim. Just mitä meillä tapahtuu Suomessa, mistä ollaan tässä paljon puhuttu, ja mitä tapahtuu Yhdysvalloissa, ja sielläkin siihen nyt keritä mennä, mutta että tuossa oli juuri yössäkin, oliko Washington Examiner mediassa, että Biden on täydellinen presidentti, niin ihmiskauppa rikollisille, koska hän on avannut kaikki Meksikon rajat ja sieltä tulee nyt niin kuin miljoonia rikollisia sisään, jotka otetaan hellästi sinne huomaa ja muuta. Mihin tämä perustuu sitten? Tämä perustuu näihin executive ordereihin, mitä Biden niin allekirjoitti. Mitkä on julkista? Ihan siis ensimmäisenä päivinä, niin hän peru kaikki oikeastaan Trumpin tekemät tämmöiset, mitkä esimerkiksi työllisyyttä edisti siellä ja muuta, niin kaikki peru ja muutti. Nyt kannattaa vähän perehtyä siihen kyllä. Mitä siellä tapahtuu, mutta että niin kuin ympäri maailmaa tapahtuu hyvin hämmentäviä, että me eletään nurinkurisuuden aika
kautta Kali-Juugaa, mikä löytyy monista historian kirjoista, milloin yö on pimeintä ennen auringon nousua ja milloin veli kääntyy veljeään vastaan ja isä poikaansa. Että tätähän me todistetaan täällä ja se mitä he yrittävät olettaen, että he ovat olemassa, niin on juuri tämä, että meidät jaetaan taistelemaan toisiamme vastaan, koska silloin emme yhdistä voimiamme. Ja täytyy muistaa, että meitä kuitenkin on se 99% plus ja meillä on se valta, että sitten tarvitaan se kriittinen massa, kun me löydettäisiin se heimoantuminen ja myötätunto ja päätettäisiin, että enää hei, ei maistu tämmöinen ja ruvetaan tekemään sitä, mitä meidän sydän sanoo oikeaksi, niin peli olisi erilainen. Eli meillä on se valta ja nyt ei kun vaan oma itsensä kuntoon ja sen jälkeen niin yhdistetään voimat ja sanotaan, että ei maistu enää. Tästä olisi vielä kiva mennä parin kohtaa, mutta mä tiedän, että alkaa aika loppu pitää ottaa joo. Mä ehkä podcast numero 3 jossain luulen, että saattaa jopa tulla vähän muutakin tosiaan tämmöistä uutta informaatiota lähiaikoina, niin voidaan sitten tai pieni päivitys, valomedian päivitys. Joo, päästiin nyt vähän turhan vähän näihin asioihin. No joo, tämä jättää kyllä ihan semmoisen hyvän niin kuin koukun, että hetkinen, mitä tulee olemaan jakso kolmosessa sitten. Sitten mennään jo ihan eri leveleen. Aivan, jätetään tämmöinen pieni tiiseri tähän. Tässä joutui itsekin vähän pureskelemaan tätä nyt, että hetkinen, mitä sä nyt Tuomas oikeasti sanoit? Niin ja siis eihän missään nimessä, niin ei niin teidän rakkaat katsojat kuin sinukaan, niin missään nimessä kannata uskoa mitään, mitä mä sanon. Ja sitten samaan aikaan, että jos se niinku kuulostaa edes jollain tavalla kiehtovalta, niin sitten itse kannattaa oikeasti lähteä selvittämään, koska vain itse voit luoda oman totuutesi omalla niin kuin työlläsi ja selvityksellä. Mutta nyt alkoi kyllä nousee semmoisia niinku fiiliksiä, että jos toi on totta, niin sitten sä oot silleen, niinku, että häh. Mutta kyllä siis nämä on todella, että se on aika helppo selvittää juuri, että Valkoinen talo on ollut todellisuudessa kiinni ja nämä on lavasteissa kuvattu kaikki, että sieltä löytyy kyllä niin paljon. Wow. Löytyy siis samoja tauluja, jotka löytyy jostain Independence Day. Okei, eli nämä on asioita, mitä itse voi käydä tsekkaa. Ja sitten ei taas niin oikeasta Valkoisesta talosta löydy ja eri tapetit ja kaikkea. Siis se on, ja ne on niin kuin ihan selkeästi niin kaksi täysin eri lokaatioa. Että se on kyllä jotain hämmentävää siellä tapahtuu ja mullahan on toki paljon teorioita ja sanottavaa siitä, mutta et me tosiaan ehkä mennään siihen ensin. Kolmas jakso. Joo. Mutta jos on tykännyt tästä jaksosta, niin peukuta, niin laita YouTubeen peukku ja sitten käy kuuntelemaan iTunes, Spotify, laita nekin kanavat ja seurantaan. Kaikki subscribeaukseen. Niin, ja hei, mikäli tämä empatia ja myötätunto ja ymmärtäminen kiinnostaa, niin tosiaan Zoomin kautta 30. päivä maaliskuuta tiistaina ja toki sitten niin tulevaisuudessa enemmänkin, niin laita ehdottomasti toimitus kautta valomedia.fi, niin mä laitan sitten lisää infoa sieltä, olisi mahtava kohdata. Joo, niin mä laitan linkit tähän ainakin tähän, no kaikkiin näihin itse asiassa. Ja myös Levillä, niin huhtikuun lopussa erittäin lempeä hyvinvointiretriitti keväisillä. Okay. Keväisillä Lapin hangilla ja ihan niin fotonia täyttäviä ja myös Pallaksen tunturikettyllä. Siellä on vähän erilaista sauna-avantorituaaliin lähdemeininkiä, samaanirummutusta ja kaikkea. Et löytyy siitä artikkeliikin tuolta muun muassa mun Facebookistani upeilla kuvilla, että helmikuussa oli edellinen ja se oli kyllä ihan uskomaton kokemus, että sitä odotan kyllä. Et hienoja juttuja tässä ja nimenomaan sitä omaa voimaantumista ja heimoontumista ja vertaistukea, eikö niin? Kyllä. Se ymmärrys idea, pyritään ymmärtämään eri perspektiivejä, niin se kyllä, se varmaan. Kyllä, se on tosi tärkeää, niin, kyllä. Päästään siitä niin kuin riitely, väittely niin energiasta, joka ei ole sitä vastustamista, joka ei vie mihinkään muuhun kuin vaan lisää sitä. Niin, vaikka tässäkin on silleen, että elää nyt. Niin, vaikka tekisi, ei samoja, ehkä hetkinen, niin sitten silti, että se, että kuuntelee ja pyrkii ymmärtämään, että hetkinen, mistä paikasta sä nyt tuut, niin se ei ole yleensä niin kuin huono asia. Ei, Aristoteleshan se sanoi hienosti, että se on hienon ja älykkään mielen merkki, että sä pystyt viehättämään ja niin viihdyttämään itseäsi teorioilla, joihin et välttämättä itse usko. Että se on just se suomalaisen miehen varsinkin perusjuttu, että kun minä tiedän jo kaiken, älä tuu selittää ja luukut kiinni, niin kuinka voit koskaan oppia mitään uutta tai saada mitään uutta oivallusta, jos jo ajattelet tietäväsi kaiken. Et sen takia just se, että
Ja se on muuten mielenkiintoinen vielä, että miksi se niin kuin ottaa itseensä. Niin. Jos joku toinen ajattelee eri tavalla. Mitä uhkaa sinulle? Niin, jos se ei ole joku hengenvaara. Niin, tyyli, että... Niin. Mutta ei tässä nyt ole mitään ei, hengenvaaraa sun kanssa. Päinvastoin, että siinä vaan niin kuin, että äijä kelaa tolleen, henkiset popcornit tolleen. Kertoisi vähän lisää, mitä ihmeessä on tuohon päätynyt. Niin sehän on vaan niin, siis niin kuin niin. Parasta leffaa ikinä ja viihdettävyyttä. Niin, miksi kyllä. Se niin kuin pitäisi jotenkin, minä olen nyt tässä uhattu. Se on jännä. Se on kyllä mielenkiintoista. Mistä se tulee, niin. Koko uhka, ajatus siinä? Niin, siis toi on hyvä kysymys silleen, ja voihan tuohonkin pureutua jotenkin, että koulutusjärjestelmä ja isä ja äiti on ajatellut tietyllä tavalla, ja sitten ollut, niin kuin jos miettii jostain vaikka kirkon ajoista, että jos sä oot ajatellut eri tavalla tai ollut vastaan, niin sit sä oot ollut tietyllä tavalla niin kuin noitarovio, niin kuin pelko siinä, niin, ja onhan ollut totta kai historiavallassa semmoisia, että sä et ole oikeasti saanut sanoa sun mielipidettä, niin sit siellä kumpua jotain ja sitten niin, on ollut tietyt jutut yhteiskunnassakin tietenkin, että mitä on niin kuin soveliasta sanoa ja miten käyttäytyä ja sit sä alat niin kuin muodostaa sitä, että okei, että sun pitää olla tämmöinen ja sun niin. Pitää ajatella tällä tavalla, jos et sä, niin sit sä et kuulu, niin ja sit sieltä tulee ne omat jutut ja pelot ja sit me ollaan jotenkin identifioidutaan just meidän omia ajatuksiin. Kun mä veikkaan, että säkin, että jos tulee jotain eriäväistä informaatiota, että ei se menekään näin, että sä oot sillä, että niin no hei, mä olin tuossa väärässä. Joo, hei. Ehdottomasti, ja siis se on ainoa tapa, jos toppia, että jos hampaan pidät siitä, että minä olen aina ollut oikeassa, niin se on lähtökohtaisesti aika koomista. Niin. Mutta toi just, että toi, joka varmaan niin kuin tulee sieltä meidän joku niin kuin solu muistia muun kautta, että silloin niin. Kun me ollaan eletty esimerkiksi joku metsästäjä ja keräilijä heimosta, että jos sä oot lentänyt ulos jengistä, niin se on ollut vähän paha paikka. Niin, se on ei ollut safka aika nuotio eikä luolaa, missä nukkuu. Niin. Tänä päivänä ehkä se ei ole niin sama, että just se nähdyksi tuleminen, että se, niin kuin, että se on niin kuin jännä kyllä, että miten se on monelle vieläkin niin arka asia. Että monihan on sanonut, Jim Carrey, jota muuten veikataan, että joka esittää tätä Bidenia. Niin. Hänhän on muun muassa sanonut, että on siinä vaiheessa, kun olet saavuttanut tilan, jossa et välitä enää, mitä muut sinusta ajattelevat, niin. Olet saavuttanut vaarallisen vapauden määrän. Ja toi on just se, että mitä oikeasti, että kun sä pyrit tekemään asiat hyvin, olla satuttamatta muita, ehkä jopa auttaa muita ja sydämestä, että sä niinku oot sillä omassa voimassa ja tiedät tekeväs oikein, niin jos joku, jollekin ei se maistu, niin mitä väliä sillä? Jos jollain tulee siitä paha mieli, että sulla on hyvä olla, niin kuinka paljon sun kannattaa välittää siitä sen toiset pahan mielestä, eikö niin? No niin. Että keskittyy mieluummin sit niinku siihen, kun sä tiedät, että niinku asiat menee just niin kuin kuuluukin ja sä teet sydämestä ilolla juttuja, niin. Pyrit auttamaan vielä muita, niin sitten on helpompi kyllä ollakin ja helpompi myös olla välittämättä siitä. Niistä, koska aina on niitä mökönassuja ja et se kuitenkaan voi koskaan joka ikistä maailman ihmistä täällä miellyttää, niin miksi siitä kantaa silloin mitään? Toi on kyllä kova, joo. Ei tosta Jim Carreysta tule vaan mieleen se. Mun mielestä jotenkin tosi jännä ajatus. Eka kertaa kelaa sitä niin päin, että kun se sanoo, että se on mennyt johonkin roolihahmoon, karakteriin niin syvälle, joo. Että se olisi alkanut katsoa, että hetkinen, kuka tämä on tämä Jim Carrey-karakteri? Niin. Tämä on vaan ihan mun mielessä konstruktoitua, tekastua, niin kuin tämmöiseen ei mihinkään perustava konstruktio, minkä mä oon mielessä. Sitten se on katsonut sieltä niin kuin roolihahmon syvyydestä, että niin, jaa, aivan. Niin, kyllä siinäkin voi olla pieni identiteettikriisi käsillä silleen, että onhan kyllähän se niin kuin ne meidän ajatukset itsestämme jollain lailla suojelee sitä egoa, niin kuin puhuttiin tuossa, että kyllä. Se auttaa, että meillä on joku niin kuin juuret, mihin, niin kuin, niin. Minkä päällä seistä, että niin. kuka me ollaan, mitä me ajatellaan. Mutta persoonahan tulee siis juuri muinaiskreikasta etymologisesti ja tarkoittaa naamari, eli ollaan nimenomaan rakennettu itsekin semmoinen rooli, että minkälainen tyyppi mä oon ja miten mä suhtaudun ja muuhun, mutta että sitten tosiaan ne on kaikki vaan ulkoista, että sitten kun me päästäisiin siihen niin jumalalliseen totuuteen ja yhteyteen, niin me oltaisiin yhtä ykseydessä kaikkien kanssa ja in lakesh, niin kuin Maijat sanoi, sinä olet toinen minä. Me ollaan oikeasti niin kaikki samaa ja miksi lähtee tuomitsemaan itseämme, koska itseämme vaan silloin siinä satutetaan, että sitä rakkautta ja ykseysajattelua, niin vaan asiat menee mahtavasti ja paljon paremmin. Ei mitään, hei. Näihin, sä sanoit paremmin kuin minä, näihin tunnelmiin ja
fiiliksiin, niin täältä Kempin podcast-studiosta. Mehän jatkettaisiin oikeasti siis. No joo, joo. Ärsyttää, että on toi aikataulu, että tosiaan. Niin, mä tiedän, joo, joo. Ei mitään. Otetaan jakso kolmannen, ja hei, veljeni. Kiitos, mukavaa. Kiitos. On kyllä siis inspiroivaa sun epäteen. Ei, kiva, ei, kiitos paljon. Samoin. Tosi inspiroivia ajatuksia. Ja hei, kiitos vielä kaikille. Laittakaa jaksoja jakoon ja tykätkää. Laittakaa peukkua, käykää tsekkaa Valomedia ja käykää. Mä laitan linkit kaiken Tuomaksen retriiteistä ja Nonviolent Communication kursseista tuohon alas. Niin ei muuta kuin menkää mukaan ja ei muuta kuin nähdään taas. Ihanaa kevättä. Nähdään seuraavassa jaksossa. Todella iso kiitos, kun katsoit jakson. Laita ihmeessä kanavani tilaukseen ja kerro tästä kavereille ja eteenpäin somessa. Ja kiitos vielä, kun olit mukana.